Okei, hyvät herrat, mennään toi suunnitelma läpi, niin pääsette sitten sinne joukkueen ja ryhmätasolle käymään läpi. Eli perussäännöt on se, että meidän pitää lyödä vihollinen pohjoisessa oleva sinisen merkkilinjan pohjoispuolelle, ja heidän pitää lyödä tuonne punaisen linjan eteläpuolelle meidät. Safestartin aikana ei saada liikkua, jolloin meillä ei ole tavallaan tätä face nollaa. Ja pyritään, se on kilpajuoksu tonne perinteiseen meeting engagement-tyyliin. Ja lähdetään siitä, että saadaan alfa tonne kylään pitämään jalansia tuolla kukkulalla itse kylässä. Ja sitten Bravo hoitaa itsensä tonne mapin itäpuolelle ja valmistautuu sieltä sitten lyömään se vihollisen. Ja meidän olettamus on se, että me kohdataan se vihollinen noiden face 1 ja 2 välimaastossa todennäköisesti itäpuolella. Niin mulla on siihen niin joukkuejohtajana se tärkeä tahto on se, että pidetään ne maastokohdat, mistä lähtökohtaisesti halutaan. Ja sen jälkeen niin pysäytetään vihollinen ja tuhotaan se sillä epäsuoralla tulella ja sen jälkeen jalkaväen kautta tankkien hyökkäyksillä. Niin semmoiset tappiot meillä on mahdollista tuossa alussa aiheuttaa, että niillä menee niin kuin pelipakka niin kuin sekaisin. Ja nyt korostaa sitä, että niitä tappioita voi tulla niinku ihan niinku solkenaan, täällä on paljon epäsuoraa ja kaikkea muuta, niin teillä täytyy niinku olla mielessä se oma joukkueen tehtävä, että mitä teidän pitää tehdä. Ja jos kilo menee hiljaiseksi, niin te jatkatte se tehtävän toteuttamista. Tuntsalle on antanut tyyli ohjeet, että kolmella ryhmällä hyökätään, kahdella puolustetaan ja Torrorinin on tehtävä myöskin niinku ratkaisuja, että millä niinku joukolla hän niinku pystyy vielä jatkamaan ja millä hän sitten rupeaa pitämään jotain tasaa. Ja Alfa ja Bravo pitää pelata yhteen, teidän pitää olla yhteyksissä toisiinne ja antaa niitä tahtotiloja, että mihinkä jalkaväki tarvitsee tankkeja tai toistepäin. Romeo vetää siellä länsilaidassa heti kun vaan pystyy ja toivottavasti pystyy tarjoamaan meille tietoa. UAV tulee 15 minuuttia Safestartin jälkeen alueelle ja sen jälkeen pyritään vaikuttaa sillä niihin vihollisen huollon elementteihin. Näin. Nyt tulee huollon markkerit tonne vielä karttaa ja Firex, niin mikki on sinun ja pidä lyhyen. Joo, elikkä en nyt ala tarkemmin menemään, miten huolto toimii. Löytyy kahta merkkiä, drop-off pointit, sinne siirretään jalkaväkkejä, A-tarvikkeita, jn, jos on tarve. Sitten löytyy lima hotelmarkkerit, siellä on vaunuilla tarjolla huoltoa, ja yleensä tuo MSP tulee olemaan suhteellisen lähellä myös näitä lima hotelmarkkereita. Alkusiirtyminen toteutetaan huollon kuorma-autolla. Meillä on käytössä 3 kuorma-autoa, 1, 2, 3. Ykköseen menee alfa 2, kilo ja tango 1, kakkoseen alfa 1, tango 2 ja alfan johto, ja kolmoseen menee sitten meidän uljas muukalaislegiona AKA alfa 3, alfa 4 ja marssijärjestys 3-2-1. Tällä hetkellä ei enempää sanottavaa. Okei, eli nyt mennään briefaa, sitten kun me mennään in-gameen, niin joukkueet organisoi ne tai Tuntsa ohjeistaa sen jalkavää, Fireksi ohjeistaa siellä autoilla, että kuka menee nyt mihinkäkin autoon, valmistaudutaan siihen liikkeelle lähtöön, ja sitten kun se Safestartti pamahtaa, niin sitten se shifti on pohjassa, ja teillä on semmoinen kuski siellä, joka tietää, mihinkä se menee. GPS on jaossa. Ja jos jotain tehdään vaunuilla, niin sitten tehdään kaikilla vaunuilla, mitä on, ja näytetään, mistä kanapissi ja niin edespäin. Menkää pois. Hyvästi. Nähdään tavoitteessa. Asema. Rip. Joo, nyt on ilmassa kyllä sen verran tavaraa sitten tehtävä ajaa, että Broken Arrow. Joo, no, mulla nyt vaarallisesti mulla on annettu GPS, mä annoin itse itselleni GPS, niin mä saan sitten tilaa omaa sijaintiin taas. Mä kertoa sun sijaintiin mahdollisimman paljon. Kyllä. Onko nää pioneerit ollut aina? Nää mitä? Onko nää combat-engineerit ollut aina tuolla? Oo. Okei. Okay. No. Missä salainen aselaatikko? En mä kerro.
Meinasin möläyttää, mutta onneksi taisi olla hiljaa. No mä voin käyttää ne, kun tuli uusia juttuja, niin add foliohattu funktio Aces. Yes. Briefiä. Ei mulla oikeastaan ole briefissä mitään sanottua. Mennään sitä, mitä on tähän puhuttu tuolla Discordissa. Tämä, ne rekat oli... Täällä on sitten englantiakin puhuvia. Pretty sure there are two people who doesn't speak Finnish. Yep. No, can't be. And we're both in the same time. Who can speak Finnish? I mean, perkele, it's all I know. Good enough. So, proceed in Finnish. Satana. Oi vittu satana. I'm cool. That was good. All right, so I have a question. Very pressing. Yeah. I'm not very clear. Which truck am I supposed to board? There will be a logistic guy who will give you a truck. You aren't will be driving it, and so, please mount somewhere Lima 8, Lima 9, Mike so 4. Alpha 3 were bought Aaron's truck, is that correct? Yeah, Alpha 3 and Alpha 4 will be using same truck. Okay. Wasn't Firek supposed to shout in the beginning who goes where? Yeah, he will shout which truck you guys take. I think the trucks are in... Joonas päivittää toi briefi laskuri vielä sillä lailla, että se 1935. So, anything else? Well, do you have any questions about the fire support or anything? Nah, it's pretty easy. Give you a grid and then you send it in, no? Yeah, my RTO Joonas will be... Ask him if you are calling Fire Support. Is it still frequency 60 that we're going to be doing or listening to? Do it in the Alpha long range net, in Platoon net. So Platoon, no, I mean, the mortar fire, is it going to be on 60 or is it not going to be? It will be that 84.8 with which in the command and signals, but. You can call in the platoon. Yeah, you can order it in Platoon net, and we will forward it. Yeah, I'm just asking because in the company briefing, they were saying to listen into the mortars. So I'm asking. Yeah, you can do that. You can do it if you want. There's now in the briefing tab command signal. Yeah, I see it. Fire's net. My bad. Yeah. Say there is a delay. And you need that fire support immediately. Are we allowed to jump directly on the fire support channel and ask ourselves? Yeah, you can do it. You do that also. I reckon we won't be doing, but just if that happens, that we cannot afford a delay. I think you all will get mad if there are 15 people yelling there in different languages. Although it will help me to know where you are calling the fire support. So yeah, there will be a small delay, but yeah, at least no friendlies go running. Speaking of, I assume we are using the channel specified in briefing tab, so 84.8 and not 60 that we agreed earlier. Yeah. I added it today because I made one more version of the mission. Yeah, no problem. I assume that will be channel 4 most likely and not 3. I want everyone to remember that enemies have the also mortars and artillery fire, so spread out. We have also blue force tracker this time, but the update time is about 1 minute, I think. So everyone who have 60 seconds. Yeah, if you have GPS, you can hit updates. Okay. I have nothing else to add. Right. Good luck, have fun. Kiitos. Thank you, come again. See ya. Joo, montako kertaa mä saan huutaa Broken Arrow radioon? No siis, jos et ekan 20 sekunnin aikana huuta, niin on kahta kertaa, niin mä oon pettynyt.
seuraava eventti tulee olekin One Life. Kaksi One Lifea tehtävää. Toisaan mä laitan taas JV Only ja toisaan Assetti helveti. Onko tykistön määrä suoraan vai käänteisesti suhteellinen respojen määrään? Tietenkin. Tykistöä on. Joo, sitä on nyt, sitä on ihan riittävästi tässäkin tehtävässä. Mulla oli alun perin, mulla oli 105-15kin taisi olla lähemmäs 100 HE:tä, mut Blah sanoi, että niin sos vittu seis. Juu, sos, mitä vittua seis. Sulla oli aika tiheällä, nopealla fire-ratella vaan noi tykit, mutta ei siinä mitään. No. Sehän se kovat pojat lataamassa. Joo, kova haukka. Kolme putkea ampuu, niin eikö se ole ihan ok? Joo, joo, mutta se fire-ratella joku kolmen sekunnin välein tulee aina putkilla ampuun. Niin se oli se minimi. Niin putkella, eli periaatteessa siellä voi, no niin minuutin välein. Ei kun se sekunnin välein tulee kuulla vaikka. Joo. Se on. Mutta siis mikä siinä, että jos haluaa ampua ne 180 niin minuuttiin, niin... Vaan niitä olisi voinut putkia olla ehkä enemmänkin. Olisi ollut tyylikästä, kun tulee kunnon volley fire. No, nyt oli vaan yhdet porukat. Siis yksi mortari, jossa on vaan enemmän putkia. Niin. Ja nyt mortarissa oli muistaakseni 3 ja artillerissa niin 2. Joo. Se on ihan hyvä paikka, niin sille assettihelvetille se seuraava eventti, niin tuo Virojoen keskusta. On silloin, siinä niin kuin, toiset aloittaa tuota Seon pihasta ja toiset tuosta etelän S-marketilta. Koko kuinka kauan menee, että UAV on tontissa? Akkaitsi pitäisi ehkä puoli tuntia ilmassa ja hulkkiksi Safestartin aikana lentää sen jokeen. Joo. Onko niissä joku polttoainehuolto? Eikö se lopu kuitenkin 2,5 tunnissa? Jos Tuntsan skripti toimii, niin se ei lopu. Ilmatankkaus. Okay. No, katsotaan. Joo, ei pitäisi siis lopua. Nopea kysymys. Mikä tarkoitus pioneereen? Siellä on räjähteitä, niin... Joo, mulla on nyt kysymyksi. No, mitä sanoi Kessit tuo? Ei niin, mennä luuttaa niistä... mitään. No ei saada luuttanut ne kuitti. Mikä on marssijärjestys? Mikähän se vittu nyt on loppujen lopuksi on. Mä ajattelin, teillä on ne kuski, teidän ei tarvi ajaa. Kärkirekka, Alfa 3-4, kakkosrekassa, oliko se Alfa 2-1 tanne? Kyllä nekin muuttunut tuossa äskenkin vielä taas, mutta siis siellä on se Firex, joka huutaa, minkä auton te hyppäätte. No niin, okei. Jos siellä puhutaan vaan englantia tai ruotsia, niin älä messiin. Sitten oli, että milloin tämä toteutuu toi meidän pusku Hotel 2? Onko se? Sitten kun mä käsken, mutta toi teidän pusku riippuu vähän siitä, että mitä tapahtuu Face 1. Että toi, jos te olette vielä tuossa, että te voitte mennä sinne, niin menkää. Mutta jos te olette QRF-nä jonnekin hevon kuuseen. Niin...
Okei. Ja reitillä ei ole mitään väliä sinänsä. Oliko mitään muuta sellaista ylipäätöstä muodostelmaa? Ei ilmeisesti. Ei, no ihmeemmin. Koetatte olla sen kakkoseen yhteydessä, niin olette vähän semmoinen aisapari. No niin. Kiitti. Ja tosiaan kannattaa hajauttaa porukkaa sitten, se sataa oikeasti paskaa niskaan. Joo, no mä yritin varata. Pysytte siinä alussa vaan oikeasti niin kuin piilossa, että tuutte sitten tulppaan, kun noin ulkikset kuolee. Missä se meidän komentopiste oli? Se oli jossain tuolla Alfa 21 tasalla, eikö se ole? En mä tiedä, mihin mä menen. Okay. No. Mä voin mennä Citadeliin huutaan plahille, että vitun pelle. Kuuntelen siellä, kun Reeveli huutaa sitä kauhun ääniä, kun jenkit tulloo. Mike Seeskas näkee aika hyvin tonne Juliet-alueelle ja sitten tonne Liman suuntaan, että jos sinne haluaa mennä, niin... Mä luulen vaan, että tuo Mike Seiska on semmoinen niin kuin kuulamagneetti, että... Hyvin onkin, mutta siis noin Alfa 1 on enemmän. Oliko sulla kiikarit? Onhan mulla kiikarit. Hei, näetkö sä kartalla tuonne Mike Seiska? Okei, okay, Mike Seiska. Hoitakaa homma. No, mennään Mike Seiskalle. Se oli hyvällä tuurilla, teillä on siellä se vihollisen tiedustelupartio odottaa teitä. No me mennään keittämään kahvit. Näin. Näkyy vaan, kun nuotio laitetaan tulille siellä. 20 seconds. Oi vittu. Oh, tää tulee olla todennäköisesti ihan vittu suolainen eventti. Onneksi mun ranuissa on suolaa paljon nytkin. Tässä on vielä 15 minuuttia rauhallista aikaa juoda teetä. Ei mitään hätää. Admin, please start 10. The mission. Have a fun night everyone. Error. Aina adminilla kestää, että päästään tehtävään. Kyllä Joonas hoitaa honomat. Mä kuulen muiden lähipuheen, kuuletteko te? Voi vittu, miehet. Saatana. Otella 10 in long range radio. Tää paskahan toimii. Toi vitun 10 commandments lähtee vittuun tosta. Se on siinä sulle koko pelin ajan muista. Yes. Hallo, hallo. Any... No niin. Anyone on this station over? Alpha 10. Alpha 1. Alpha 15. Tuo helppoa kun radio kanava menee automaattisesti. Alpha 2. Check AlphaNet. Checking AlphaNet. Alpha 3 on AlphaNet. Comp check over. Good check on AlphaNet. Alpha can be heard, you go. Yes. Alfa 7 tulee johtoverkko. Nyt meni kyllä alfa joukkoon. Voit muuten alfa verkko. Mitä? Meni alfa joukkoon verkko. Vittu Joonas. Uusi yritys. Alfa 7 kuuluu.
Alpha 3, Alpha 4. Alpha 3. Alpha 3, I hear you. I need your squad leaders, my location, and I'm trying to find you guys. Where is your location, Alpha? Near the trucks. Yeah. On the way. Tuntematon briefaamia ryhmäjohtaja tuossa ja Joonas on käynyt tuossa tässä lähellä. Joo, sit tiedoksi tosiaan, että Alfan johto menee tähän ensimmäisimpään kannat. Keskenä sain. Joo. Virää keskenä kilon partio. Kilon partio. Alfa, yes. Joo. Tuntematon is current being briefed. Sorry, I don't speak Finnish. Tuntematon on viime ryhmiltä. I'm asking you where he's. Siis mä yritin tuntea tänään. Well, they are looking for you. I think they're right there. They are. I think. Should be gone there. Yep. Ketä tää on tullut? Right, follow me with this. With this. Missä se nelonen? Ei kun kolmonen. Can you see right here. Eastermost of these tulta trucks? Taxi, yeah, tools right here. Show you. Yeah, yep. Se on pidäksi siinä. So our supply officer will be assigning you. Kun pidäksi on puhunut, niin menette pidäksi luoksi. Yeah, we'll be assigning you to your truck. He's currently right. Assigned both squads. So it's just wait for him. Missä kuorma-autossa oot? En mä oo vielä missään, mä en edes tiedä mihin mun pitäis mennä. Keskimmäinen, mä oon taas edessä. Ihan keskimmäinen. Okei. Okay. Messä Reveli siihen. En mä tiedä, mennään johonkin. Kiireks käskee, että tähän mennään. Ja ensi on ballistik yhteiskokeilu. Täällähän on tärkeetä porukkaa rekas. Alpha 4 squad leader, this is Alpha 3, are you there? Yeah. Alright, Roger. When we dismount from the truck, my squad Alpha 3 will go onto the right, so we don't get mixed up. Alright? Copy, we'll take that then. Roger. Okay. Flink. As long as that works, that's important. That works. YK ja sininen ja kyys. No niin, mä ajattelin musta, että tämä tulee ottaa maakkuus magneelialueen.
Mä käyn kysyä takuuhistelijat, mä tein ihan jälkeen. Ootellaan vielä sitä yhtä tyyppiä. Joo, se saattaa olla niin, että se joutuu respawn kautta, kun tulee. Oh, that's animation. Just left. Oliko Finn Blitzillä ylimääräisiä noita ammuksia ruotsalaisia? Ja ohjaisin sen verran vielä toimintaa, että ajoneuvot ryhmittyy marssi letkaa tohon vaunujen tasalle. Ja niin kuin autot vaunujen perään vai miten? Miten tämä menee? Siihen vaunujen vierelle ja siihen järjestykseen, missä näiden autojen nyt on tarkoitus mennä. Autot menee kärkeen, autot menee kärkeen. Mikä se on? Kilo Bravo toista. Autot menee kärkeen. Sain. Mut nyt pitää niinku homma liikahtaa, kun toi timeri menee loppuun. Meillä ei mitään aikaa möhlinnä. After safe start is over. Everyone line up in the next to the tanks and we go there. Tarkoitus oli, että safe startin aikana se marssiletkä kuntoon. Että ei siinä mitään letkaa laittaa, vaan tästä lähdetään sitten suoraan järjestyksessä. Mitäs Jonekone? Mitäs tässä? Jännittää, päästäänkö me etenemään laatuun? Nää huoltarekat nyt kärkeen. Kyllä, ja nyt pitää mennä. Sille päästään me edes jalkaan. No meitä vaan. No niin, nyt lähdetään. Alpha 3, Alpha 4, follow on herättää. Alkaa huomioon, että huolto menee eri reittiä kuin se teidän, eli se kolmannen ja kakkonen kuorkit menee sieltä eri puolelta. Mä käyn hakemaan juotavan jääkaapin. Tässä kilo 7, savu ampuu. Alpha 4 is stepping off. Hey, again, Alpha 4. Kilo Bravo 15, radio check. Just notifying, kilo 10 kuulee ja kolmeksi vedetään komentoverkko. Kuitti tällä. Alpha on niin kolmaa ja liikkeellä. Siinä on omia savuja. Joo, vähän persästä vaan, kun tässä ei oo jippi 5 minuuttia. Ja kilo 7 savu vaikuttaa limma 1 pisteen länsi- ja itäpuolella. Näin on tehtävätekijät päättänyt. Päästetään se respan kautta sieltä. Respa menee siitä, pääsee sit sieltäkin liikenteeseen. Okei. No mä ymmärsin. Eli lima 1 että siinä vasemmalle ja oikealle, niin tulee omia savuja. Or do not follow that track. Mä oon punaiselle tiedoks, me saavutetaan nytte X-ray 3 tässä. Käännytään tästä vasemmalle varmaan. Jolla on X-ray 3. Kilo 7. Nyt ohitetaan Zulu 9. Hoitettiin papa 9. Nyt ollaan papa 4 tasalla. Kuuleeko menossa? Ei, no niin, kuulen ainoastaan lokaalina. Joo, lukaan just. No, siellä oli takuulla oli GM päätettynä, se ottaa sen pois, saa nähdä kerkeeksi tähän autoon.
Valmistaukaa. Valmistaukaa. Yes. Missä me ollaan? Kilo. Flight 4. Joo, ykkönen. Lost. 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 Sininen partio. Tanku 2. Väistettiin perään. Norte, punainen. Be advised. Look out for the enemy recon element. And Alpha Squad, notify me when you are dismounting. Alpha 4, copy. Enemy artillery with Mach 1. Jatko mihin tuntuu? Alpha 3, Alpha 4, clear to dismount, over. Alpha 10, copy. Mä oon Citadelissa. Alpha 1 dismounted at... Mennäänkö mä sinne Mike 7? Well, we are near Mike 1 now. Tänne kilon päämajan. Reveli, sä menet sinne... sinne kahden mukaan. Joo, mä nyt täällä Mike 1 seuraan tykistä loppuun. Ei vittu, noin ajo tuolla rekalla, joo, liian pitkällä. We've dismounted, now moving to our position, over. Eli oliks tästä Mike 4, et minne suuntaan? No siis Mike 4. Mä teen Alpha 1. No niin, mä tuun siihen pisteeseen, mä oon siitä vähän itään. Okei, tykistö. Kilo Bravo. Alpha 10, Alpha 4. Eyes on hostile, foot mobiles. North, east, break. Kilolle, kilolle. Vihollinen, epäsuora. Mike 7. Enemy spotted Elävä, near näkyy. Juliet 4. Onko Bravo asemissa? Matkalla. Alpha 4 spots, hostile. Infantry, Juliet 8. Juliet 8. Over. Taistelukosketus, Bravo. Copy. Mitä on? Alpha tiedottaa Juliet 8, jalkaväkeä. This is Alpha 1, enemies at Mike 2, infantry. Mike, correct, on Mike, north of Mike 3. Paljonko? Ei tiedä. Selvä. Sitä nelonen on ikävästi vielä. Vähän jo, eli menossa nyt, epäsuora. Kilo laittaa epäsuoraan Juliet 687. There will be artillery car left to Juliet 6, Juliet 8, Bravo. Juliet 7. Kiireinen tällä hetkellä laittaa komi ja sanoo vaan mitä on. Jalkaväkeä, Juliet 7, suuntaan länsi, kuorma-autoja, vaikutan. Hyvä. Alpha 3, Alpha 10. Alpha 4, Alpha 10. Reveli. Lähde. Kilo. Mikä? Alpha 3, Alpha 4, be advised, infantry to your right, Juliet 6, they're pushing you over. Juliet 6 puskee JV. Alpha 1 is in contact, in enemies with north of Mike 2. Tässä kilo 7, ammu epäsuoraa 10 kertaa raskaalla patterilla pisteiden Juliet 6, Juliet 7 väliin. Vaikuttaa maalissa minuutin kuluttua. Alpha 10, Alpha 4, be advised. Lima 1, Lima 1, hostile infantry, over. Alpha, onko taistelukohti? Lima 1, hostile, copy. Lima 1, viholliset. Mitä? Kolme jalkaväkeä. Alpha 2, Alpha 10. Lyössä jalkaväki vielä. Kilo, bravo. Kilo. Lähden Revelin tämän kuppia siihen. Taisteluvaunuja.
kympin valmus on liikkumaan vihollisen jalkaväkeä. Kolme pohjoiseen truck. Probably dismounted infantry. Vihollinen tulla aukeen. 200 meters north of Mike 3. Mike 3 other. Alfa tue Bravoa sinne itään. Juu juu, mulla on ryhmä kontaktissa koko ajan. Alfa 1, kuten... Bravo, paljonko vihollisen vauhtia siellä? Can you push to the Mike 2, Mike 3? Selvä. Mike 2, Mike 3. Kiilutan. Push there. Kiilu. Yeah. Porjas Romeo tän yks. Copy that. Romeo, yks. Romeo, tiistipuolella on vihollisen TA-partio. Joo, mä oon tietänyt siitä. Joo, ne kattelee teitä kivasti. Oli tura puhe pois. Tieto vaan lähettää eteenpäin ja siinä se. Bravo, pystytkö lyömään sen vihollisen siitä? Bravo, tilanne epäselvä. Odota. Kilo, tango 2. Kilo. Haluatko, että Tango 2 siirtyy kylästä tukemaan pohjoiseen? Anja sulla, että juoksentelee Juliet 5 etelään. Siellä on varmaan kolmosen tai nelosen rippeet. Odota, älä vielä. Vitosella pitäisi olla jo omia rippeitä. Ota siitä joku kuppi. Sain. Alpha 4, Alpha 10. Go. What is your situation? Currently no more contacts. Over. Alfa, mitä havaintoja teillä on? Odot. Try to support Alpha 3. I've lost contact to them. Also there is enemies in the Mike 2, Mike 3, if you can look there. There's also all tanks. But do not lose Juliet 9 Hill. Kilo, bravo. Kilo. Edelleen taistelukosketus vihollisen taisteluajoneuvoihin. Karppalos on toisella puolella. Kaksi vaunua toistaiseksi liikuntakyvyttömiä, mutta kykenee jatkaa taistelua. Ei havaintoja tuhotuista vihollisvaunuista. Afflatoon. Selvä. Tango 2. Tango 2. Vaihda asemat. Tango 2 siirtyy tukemaan pohjalla. Oikein. Alpha 2, Alpha 10. RTO people. Kilo, bravo. People, what squad are you? Alpha 2 has contact to our west in Alpha the woods. We're Alpha 4. Kolme vihollisen taisteluvaunua havaitsi karpalos on toisella puolella vaikutettu. Ei varmaan tuhannusta, eikä varmaan vaikuttaa. Selvä. Onko paljon siellä? Romeo Tango 1. Tällä hetkellä squadit. Jep. Joo, lähetä. Eli jos et partio jatkaa liikkumista no, I'm looking for Alpha 3, I assume they're to your front. Itä suuntaan. Alpha 3 is ahead of us, yeah. Yeah, anyway, you get your orders, you know what to do, hold this position. Yep. Kympi 15. Kerralleen, Reveni. Alpha 4, Juliet 9, pohjoiseen, Alpha 3, Juliet 5. Muutama suunta siellä pystyssä. Tango 2 tiedottelee, onko vihollisen taistelu vaan tarkempaa havainto. Tällä hetkellä vihollisen ei vaan kannattaa kumpaa ryhmä. Ja jos havainto, niin Karpalo on länsilaidassa. Alfa, kilo 7. Alfa. Ja oliko teillä jonkinnäköistä havaintoja siitä Juliet 6, Juliet 7 iskuvaikutuksesta? Onko se tarvetta ampua lisää? Odot. Reveli näinkö sitä iskua ennen Juliet 7? Alfa 10, Alfa 4. We've got infantry suppressing us, probably going to push us at Juliet 9, requesting one of the tanks get eyes on infantry suspected at Juliet 8, over. Alpha 10 copies. Kilo, negatiivi isku. Kilo, bravo, 15, 10 palaa, räjähti kokonaan. Meillä on edelleen kaksi vaunua huollossa osittain. Vihollisella yli yliöntiasema, Karpalo suo toisella puolella. Selvä.
Eli et kykene pitämään sitä tasaa. We are currently lost our squad leader, so waiting for task. Kykyetään pitämään tasaa, mutta ei kyetä taistelemaan vihollisen pallia vastaan tällä hetkellä. Selvä, ottakaa sen verta taaksepäin, että pidätte sitä maaston kohtaa ja pysytte siellä toistaiseksi. Tuon tuon reveli kolmannen, jota täältä kautta tulta mistään muista kuin idästä. Pitäis pystyä pitää juliet viis. Alkakila. Looks likely, we can hold it for now. Yeah. Try to hold it. Yell me if you can't. Affirmative. If they concentrate on us, we'll probably have to fall back, but we'll tell you when that happens. Yeah, fall back to Juliet 9 if necessary. F. Red, when you're ready. Come on. Alpha 4, contact straight north, right side of Alpha 3, about 300 meters out. Alpha 4, contact straight north. Get me. Alpha 3, Alpha 15, you get hostiles coming from your northeast. Repeat, hostiles coming to you from northeast. Take it. Should we get out? Maybe. Where's contact? Oh, hang on, you need it. Straight north, oh, basically. Oh, shit! Sorry. Yeah, no problem. Kilo 7, kilo 10. Yeah, Alpha 3 was being pushed by us, but like, see, minutes ago. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 10. We are engaged at between Mike 2 and Mike 3 north, with straight enemy. Straight north, bearing 000. We engage on enemy AT patrol. Tango 1, kilo 10. Copy that. Try to save our tanks. Tango 1, kuule. Siirry sieltä sivustan suojauksesta. Mike 7. Mike 7. Alpha 4 in contact, infantry north, 200 meters. That is 100 meters north of Alpha 3, over. Lima 9 menee hetki, ellei saada autkyyti. Enemy is Juliet 5 north, 100. Copy that. Alpha 10, Alpha 1. Ten. An enemy Bravo, tank is shooting at us from Juliet 7, Juliet 8. We cannot move forward from... Okay, no problem, we cannot move north. Pitää uutta. I trust you, do what you can. Copy, we are moving more of my 3 and see if, no. If there's any infantry there. Kilo Bravo, Swiss, kiireinen. Kilo Bravo, Swiss, kiireinen. Kilo 15, kuulee, lähetä. Vielä se vaunu puskee Juliet 6 metsän laitaan. Me en pysty yhdellä vaunulla pitämään tätä oikeeta laitaa, se tulee läpi. Alpha 10 copies, we are calling fire support north from Juliet 5. Eli toistan, kaksi vaunua huollossa, yksi vaunu toimintakykyinen, en lähde riskeeramaan viimeistä vaunua. Alpha 4 contact, infantry direct east, break. Just north, west of Mike 3, 200 meters. Ja saatteko tehdä kaksi muuta vaunua, milloin liikkeelle? Copy that, try to kill them beta. Jostain 5-10 minuutin välissä. Bravo 2 on teknisiä ongelmia ja Bravo 4 on ihan vaan tilan vaihtoa. Selvä. Mitä ehdotat itse? Selvitellään 5 minuutin aikana, että onko mulla mitään offensiivisia kykyjä sen jälkeen aletaan miettimään asiaa uudestaan. Tällä hetkellä myös ongelmaksi muodostuu se, että Juliet 6 suuntaan puskee vielä sen panssarin kärkiä, mulle ei ole kykyä torjua. Selvä. Tuliko se ensin lyhyessä? Pidä itse siellä suojassa ja korjakkoon ne vaunut. Puhuin lyhyen aion kerralla. Kilo, Pitkään. Kilo, kuulin, että olette liikkeellä. Ja mennään sittenkin sinne Maikki 7. Meillä oli ihan vaimantu, siitä meillä oli varmaan se, joka oli se meidän rekon porukan lähellä jossain tuolla meidän North West Westissä metässä. Kilo, Bravo. Hetki, mä kysyn. Kilo. Kaksi vaunua toiminnassa, yksi vihaisen vaunu tuhottu. Tuhottu, kokonaan tuhottu siis. Tuhottu.
nelosvaunun mukaan. Kuulemma palaa metsän laidassa. Saitko? Sain, pidetään tasa. A3, are you guys still good? Alfa 7, kilo 7. Yeah, Alpha 4, what's your squad strength? How many guys do you have alive? Romeo, kilo. We have alive. Team face yeah. North. Alpha 7, kilo 7. Hey, Clark's still up too, right, Hunter? Yeah, there you guys. Alpha 1. Are you good? Yeah. Yeah, I'm good. Friggin' I'm go, Alpha 1. You survived. Yeah, we are engaging enemy at Mike 3. Copy. Oh, Jesus. Alpha 2. Alpha 10. Tuntsa vaikuttaa pian se sun seinä. Alpha 3, Alpha 10. Alpha 3 contact, be brief. No, but the situation, but yeah, okay, in the contact, copy. The fire mission will be soon, not from you. Okay, we're fine then. Sure. I've got 6. Kilo, bravo. Alpha 4, Alpha 3 is in contact to there north, so north-northwest from here. Kilo. North-northwest. After the fire mission, you... We're getting eyes on Juliet 6 now. We're going to try and support Alpha 3's right flank, over. Copy. Alpha 10, Alpha 4, be advised. Alpha 3 is getting mortared right now, over. Can we dig another one? I don't think so. Alpha 10, Alpha 1. I think there were three blades. Maybe we have logistics or something? Yeah, Alpha 4, do you have a medic that can stitch? Yeah, he was somewhere around here. Vest? Is it Vest? Kilo, bravo. This is Alpha 3 to Alpha 10 with the BDA. If you're gonna call a fire mission again, make sure it's closer to Alpha 310 on the map. Where are you hitting at the moment? Everybody's dead. Jesus! I don't see anything! Yeah, so Clark, if you're the squad medic, I could use some stitching. Am I still alive? Stitching your reveille. Oh, thank you. Yes. Yeah, save the blood, I'll if you're low. So, too hot to call in supplies at this time. Those are flashbang model rounds. Yeah, they've been nerfed. They were too OP in previous events. I have a small evolution, but I don't see anything. Okay, you're good. Thank you. Lennox, you alive? Alpha 1, Alpha 2. Bravo, kilotilan. Bravo. Meillä on kaksi vaunua toiminnassa. Nelosen vaunu on ihan punaisella, mutta ei vielä räjähtänyt. Vaatii mittavia korjauksia. Kolmonen, meillä on edelleen edessä. Alpha 4 in contact, infantry. Mitä se vihollinen tekee siellä? Jotain yksittäisiä siellä. Vihollinen niin yrittää vaikuttaa meidän vaunuun, kun me tulee esiin. Voitaan organisoida sitä porukkaa, ottaa sen linjan ja puskemaan, hyökätään kohta. Sulla on toisella puolella, voidaan lähteä kohta piikkaamaan sinne, mutta en viittis lähteä sillä, että menetetään taas yksi vaunu. Alpha 10 vaan hyvä. Mä valmistaudun Alphalla hyökkäämään sille alueelle etelästä.
Joo, Alpha 4. Yes, Alpha 1. Ennen kuin Valkon on tullut, niin on tullut paikkaan. 10-15 minuuttia. Mike 2, request airs. I don't know where it is. Bravo report at Mike 3, north of it, maybe 100 meters. Yeah, I know, but our platoon is advancing. I need you to recruit this squad here, so we can move north to recruit with Alpha 3. If that's not possible, ammunition would be in order. So if you could send that to the squad short range, that would be sweet. Black just... Tango 1-2 kilokymppi. The platoon guy who's here said we need to regroup our squad on... Tango 1-2 kilokymppi. Tango 2. Yeah, maybe not exactly. Ootteko asemissa ja pystyttekö te suojaamaan sen aukon siellä? Eyes on tank. Tango 2, silmät nortti. Baron. Odottaa. Not right here, but in general, we want to push north, so it doesn't have to be here, but get your squad together. Okay, alright, whatever. Up 10, Alpha 4. Eyes on one time enemy tank. It's Revelli, he's on the bunk with us. There is one to the left, one to the rocks, direction break. And then above there is the tank, you see it? I'm sorry. He's like in the bush now. Yeah, give him the grid of the tank if you can. The grid? Dude, I don't even really know where I am on the map. Tank is 081-112 over. We are on... Yeah. Can you repeat this? Juliet 9 bunker, right? Yeah. Where is the enemy tank? Enemy tank, Juliet 7, northwest, retreating north. Kilo. Bravo. Kilo. Yeah, Alfa tiedostaa Juliet 7, pohjoinen vaunu. Vihollinen. Neosan vaunu räjähti lopullisesti, kaksi vaunua linjassa, kympin vaunu tulossa kohta takaisin linjaa, nelonen joutuu käydä hakemaan vauhtia B:stä. Selvä. There is one destroyed enemy tank, so pitäytykää suojassa, koitetaan saalistaa niitä noilla tangoilla, että saatais teidät täys vahvuuteen, saatais teillä tehtyä jokin liike. We need to get your squad regrouped so we can move north where Alpha 3 is. Ja valmistautumistehtävä on vaihtaa vaunujen painopiste länsilaidalle ja tyyliin hyökätä hotel-alueen tasalle, face 2 tasalla. Where's the rest of blue? Bravo, Fai. Kilo, Tango 1. Tango 1, tuhannut teistä paunu. Hyvä, Tango 1. South to get heals. Okay. Alpha 10, Alpha 1. Kilo. Bravo, 1-5. No, ootko täsmentää tosiaan sen hyökkäyksen sieltä lännestä? Alpha 4, soft contact, infantry contact. Juliet 6, over. Bravo, valmistaudut irtautumaan kyseiseltä nykyiseltä alueelta, koukkaamaan November 9 risteyksen kautta ja hyökkäämään Oscar 1. Hotel 9, Golf 7. Siinä on varautumistehtävä ja pääasiallinen tehtävä edelleen on hyökätä Juliet 7-4 alueella. Bravo, Zoe. Alpha pystyt etenemään jalkaväällä sinne pohjoiseen. Yo, Alpha 4, we need to start push forward. Push on the left side of this hill, recruit the bunkers where Alpha 3 is. We need to start pushing forward. Ja mikä Alpha tilanne? 175-52-5. Okei. Menos pummeri. Kilo. Sä oot väärällä kanavalla pummeri. Kilo. Mikä oli tuo huollon call sign? Hotel 10. Hotel, Tango 1. Hotel 10. Hotel, onks mahdollista saada ATM-lle resupplya tänne Markus? Mitä on enemy contact anywhere? Tuo on itse asiassa juuri hyvän hetken. Alpha 1 is eli Markus tosiaan räjähden boksi. Vähän. Alpha 3 is out of contact at the moment. Ja nyt komppania verkossa, onko kellään silmiä vihollisen jalkaväkeen kautta vaunuihin tuo Juliet alueella? Mitä ne tekee? Is Alpha 4 in contact? Negative Alpha 4 on contact ja minkä Alpha 3 ammuttua vaan huonolta, ei tehnyt juuri mitään, se ajeli eestä kasesi. Okay. We are going to start pushing to the Juliet 4. Alpha, Juliet 7. Lähetään jo sinne etuosasta menemään. Tangot, kilo, kumpi irrotetaan suojaamaan tuota pääaukeeta? Kummalla on parempi tuliasema jäädä?
I want to get a better position than that. Tango 1 tällä hetkellä huoltaa, ei ammu. Yeah, just somebody check the binos, those will be useful. Tango 1 huoltaa itsensä, sen jälkeen siirtyy yläpihlaan ja pohjoiseen ja suojaa aukon. Tango 2 hoitaa nykyisen alueen. Tango 1. Tango 1 on täällä kymppi. Alpha 3, Alpha 4. Lähden. Mike 6, go ahead, perä. Alpha 4 on tossa, random box. Kutti. Is Alpha 3 here? Yeah, red team. I thought you were calling me. Okay. I'm calling both of you. So Alpha 3 and 4, start pushing to Juliet 4. Alpha 3. Alpha 3, copies. We're kind of spread out between two sections, reinforcements and ourselves. We'll start pushing as we are. Copy that. Alpha 2 is going to push Juliet 6, Juliet 7. So they are going to be your eastern flank. Those boys across the field. Alpha 10, Alpha 1. Alpha 10. Enemy tank between Juliet 4 and Juliet 3. I can see it from Mike 3. Copy. Vihollisen vaunu havainto Juliet 4 Juliet 3 välissä. What's that noise? Is that a drone in the air? Yeah, there's multiple UAVs in there. Kilo. Alpha 1, what is your situation? Is there enemy infantry contact? Cover that area where we just got shot down. No, negative. Alpha 1 is not in contact. Oh, now it's coming! Now it's coming! Whoa! Do quick sweep in the Mike 3 forest again. Oh, fuck. That was a mess, hello. And after that, push to the Juliet 8. Copy, we are bird positive. There are no enemies Alpha 3, left do we, in this forest do we anymore, so we can stop pushing. If you are sure, then just start pushing. Bravo, kilotila. Dead 8. PTR, can you point out where the Alpha 3, look here, I'm Alpha 15. Our order shot push north, we get Alpha 4 moving on our right flank. Bravo, you guys come with me, we move on the west side of the hill and push to the Juliet 4. Alpha 4, we're starting off, heading for Juliet 4 now, I don't think we're holding on. Alpha, think of it. Mikä oli Alphan kärki tällä hetkellä tällä alueella? Alphan kärki, kun katot karttaa, Lima Hotel 2. Eli Juliet 5. Yeah, okei, okay, eli Alfan tilanne on se. Kolmonen, nelonen rippeinen puskee Juliet 4. Alfa 2 puskee Juliet 7. Alfa 1 verkossa. Hyökkönen on pustannut koko ajan. Heidän mielestä alkoi mennä. Selvä, haluatko jotain epäsuoraa tulta sinne vielä teidän etumaastoon? Sorry, Juliet 4. Excellent. Ei ainakaan kuulu olevan mitään vihollista. Alright. Me huudellaan sitten. Mutta ne vaunut pitäis nyt olla turvassa. Paitsi että sinne kukkulan päälle näkee toi Juliet 3, Juliet 4. Pohjoiseen tulee 115. Juliet 4, over. Tank contact Juliet 3, Juliet 4, copy that. There is going to also be friendly artillery between Juliet 3, Juliet 4. Okay, roger. 200 pohjoiseen. Bravo, kilo, odotellaan Alfan menestystä. Ja Romeo tietoja lämmestä ja sen jälkeen toteutetaan teillä jokin liike. Tällä hetkellä vihollinen korjaa itteensä Juliet 4 pohjoispuolelle, me vaikuttaa sinne epäsuoralla loppuun. There's only a few guys, we move in a missile porukkaan, me olemme yksi parhaa äsken vihollista pystyä. Kilo. Kuntti. Tango 1 huoltanut. Oliko yläpinta ja pohjoinen? Hyvä, ja voit edetä hotel-aluetta kohti. Omalla harkinnalla. Kuitti, oliko sit Lima 4 ja Lima 3 alueen tietokoko? Oma Romeo menee no, siellä, oletan sitä tapahtuu nyt jotain fentipairia, mutta käsittääkö vihollisen rekoni on tuhottu. Alpha 10. Kuitti, tannu yks liikkuu. Tank is shooting at us, at Mike 3, so... We have to flank somewhere. Okei. Alpha 10, Alpha 4, contact him. We're 100 meters north, we're flanking them right side, over. Great, I'm on him. Let's go, let's go. Ollaan otettu Juliet 4 pohjoispuolelle. Kukana korjaa flank from Mike area to Juliet area, like, I mean, the Juliet 9. Yeah, find best road, what you can. Just get to the to Juliet 7. Täällä Juliet 4 on moottoriääni. Yeah.
Joo, siellä Juliet 4. pohjoisella nähty oma vihollisen vaunu ja... Yeah, they're behind us. Hop, hop. Alfa tiedottaa Juliet 4. maastossa vihollisen jalkaväkeen. Selvä. Lyötkö vai tuleeko epäsuoraan? Me mennään läpi. Joku punainen savu on tuolla Mike 2. pohjoiseen satan. Ja siellä räjähti just granaatti, en tiedä yhtään mikä se on. Bravo. Alfa, bravo. Alfa. Kärkitasa. No siis mennään kohta Juliet 4. Sain. Meidän jalkaväki on poistunut Mike 3 metsästä kohta. Alfa, bravo, kiva. Alfa. Alfa hyökkää Phase 2 ja blokki se metsä siellä, ryhmity sinne torjuntaa ja loput silmät länteen ja valmistaudu opastamaan Bravo sun asemiin tulitukeen siihen samalle tasalle. Alpha 10, ja tässä kilo 7 vihollinen Juliet 3. lähestyy Juliet 4. 2 Abramsia ja huoltoajoneuvo. Mahdollisesti jalkaväkeen. Enemy contact Juliet 7 copy. Toista Bravolle. Juliet 3. lähestyy Juliet 4. 2 Abramsia huoltoajoneuvoa. Vastaava. Family on tilanne. Koitte. Ootteko sitä hengissä? Kärki Juliet 4 täällä, kun olisit valmiit ottaa, kun tulee ruumit. Kilo. Tango 2, toimintakyvytön vahvuudella 2, sijainti Mike 1. Selvä, mitä tapahtuu? Otettiin epäsuoraan ja meillä on ohjuksen putki meni paskaksi, ryhmänjohtaja kaatu. Selvä. Ota irti tähän etelään drop up 1:lle ja sen jälkeen huolla itse siellä, mutta kun valmis jatkaa. Tango 2. Juliet 4 hallussa. Kilo 15 tiedottaa, MSP siirtyy Mike 4 asemassa 60 sekunnin kuluttua. Tuonelassa varmaan. Joonas, jos sä kuulet mua, niin... Nyt sä kuulet. Akkosen rippe tuli kympin lyhyelle ja 2/3 kuoli mortarikeskitykseen ja siihen tulee lisää mortari. Siihen voimme auttaa niitä, että loput vuotaa siinä kuiviin. Meitä on 3 pystyssä. Alpha 4 in contact, north. Okei, ihan sama, minä otan tein irkiä siihen, että tämä on kohdassa. Alpha 4 in contact, 1-1-5. Kuitti. Onks täällä medikki? Ei, medikki on kanssa mennyt. Alpha 15 vihollisen vaunu, Juliet 4 pohjoiseen hidastaa hyökkäys. Koittakaa päästä ne Juliet 5. No me päästään 3 sinne, ne on loput jää tonne vuotaa kuiviin, jos ei ne ollu joku ollut. Kuulostaa, alfalla taistelu kohti. Koska tohon ei tosiaan voi mennä siihen samaan paikkaan tulee vaan. Bravo tuli kaverin sisse, jotka on jäänyt ojiin makaamaan. Alpha 1-0, this is Alpha 3, message room. Kilo. Eli mikä se Juliet suoraan tulee. Alpha 10 asemien päällä, onko Alpha 1-0, this is Alpha 3, message room. Tai Juliet 6 oli ainakin sinne. No Juliet 6. Kuitenkin. Onko Alfan komennosta ketään hengissä? Tuntso Joonas. Lähetä 5 alla. Odotan, tuntematon tää. No niin, hyvä. Joonas. Olen takaisin kuollut. Mikä Alfan kärjentilanne? Oot sä siinä samalla määllä vielä? Alfa 15, Juliet 4 otettu haltuun, vihollisen vaan pohjoiseen, noin 200. Juu, mä menen täällä eteenpäin. No niin, mä tuun perästä. Seuraa karttamerkki. Joo. Hopel, Tango 2. Alpha 1, Alpha 10. Alpha kilo tilanne. No siis mitä tässä, meidän kärki on ottanut Juliet 4 haltuun. 10, 2. Otettiin aika paljon tappioita äskeisessä tykissä keskityksissä. 2 aika ripio. Ootsä taas lyhyen? 2 johto ja skuori takas paikalla. Onks niinku lyhyessä vai pitkässä? Hotel, Tango 2. Alpha 1, Red Granada team. We have a radio problem. Transmit. Ja tässä... This is Alpha 1, can anyone hear me on long range? This is Alpha 1. Taistelus, taisteluvaunuja suoraan edessä vaikuttaa. Juliet 4, pohjoiseen 150. Tätä tulee epäsuoraan. Okay, anyway, this is Alpha 1, Alpha 10, do you have anything from me? Joonas, voiks peruuttaa sen päällä? Alpha 3 in contact. Current location is between Mike 3 and Mike 8. Me
Meillä on oma kärkijulet niille pariseen 50 metriä. Copy, we are moving, we were just trying to get a tank to shoot the enemy tank. Bravo, kilo, Juliet 4, North 250, vihollisen 2 taisteluvaunu. Vaikutan. Se on ammuttu jo. Tuon vastaavana. Tango 2, hotel 10. Vastaan someone else calling Alpha 10. Alpha 3, Tango 2, we have a possible enemy tank on Juliet 4 area. Entinen paskana. Cannot yeah, advance further. Or tanks are pushing them. Alpha must be advised. Friendly indirect fire to Juliet 4 north 100 meters inbound. Okay, roger. Tango. Hey, everyone stay down. We got an indirect fire coming to the north. Check Tango. Onks teillä näkyy, että Alpha hotel on ollut näkään? Mutta me äsken ilmoitettiin jo, että Alpha 2 is in full numbers, mobile respawn. Vihollisen Abrams tulossa suoraan Alpha ja Bravo joukkueen päin. Pysähtyi nyt Juliet 4 pohjoiseen. Juliet 6. Kilo, kymppi. Odota. Kilo, bravo. Kilo, bravo. Kilo. Bravo, lähikontaktit sijaisen vaunujen kanssa jossain tota Juliet 3-4 välisellä tiellä. Jossain siinä aika lailla keskellä sitä tota, niin kaistaa Juliet 3 bravo, välisellä. Bravo, kilo 7. Yksi vihollisen T-vaunu on tällä hetkellä. Korjaan Abrams on tällä hetkellä Juliet 3 pisteessä tarkalleen. Alpha 10, Alpha 4. Kuitte. We advise, we have held. Just east of Tango the, yksi, vihollisen ryhmä lähestyy Hotel 8. Meters. We're waiting and watching the tanks go past us, over. Yeah, copy that. Remember to spread out there is the enemy UAV and here we'll Hotel 8, se on tullut sieltä lännestä koko aika. Alpha 4 copies, also be advised, there is a hostile marksman in our area. Alpha 3, there's a hostile marksman in our area, over. Kilo, Alfa kilo. Kilo. Bravo edelleen taistelussa. Vihollisen taisteluvaunuihin. Kympin vaunussa putkivaurio. Kolme vaunua nyt linjassa. Vaikutan. Hyvä Bravo. Jatka samaa malli. Alfa kilo. Mikä alfa tilanne? Kerätään vähän voimia. Mulla on nyt puolitoista ryhmää Juliet nelosella. Selvä. Mikä on ykkösen ja kakkosen tilanne, kun en näe niitä. Ykkönen tulossa ja kakkonen, niin tuolla yläpihlajat. Selvä. Vihollisen tykistö teki meillä aika pahaa. Selvä. Hotel kytti tannon kaksi. Saatas ne vaunut hajalle, niin pääsisikin liikkeelle tää kädys. Onko ETA sille kyyville? Kyyti saapumassa juuri nyt. Juliet 3 Southwest 150 tykistö. Vihollista. Jalkaväkeä vähän vaunuja. Jalkaväkeä kuulemma ryhmittäytynyt puolustukseen. Alpha Elements, hostile infantry Juliet 3 Southwest 150 meters coming towards us. Tango 1 kilo. Joonas takana komentopunkkeriin. Mennään komentopunkkeriin. Tango 1 kilo. Vihollista saattaa olla tulossa enemmänkin, oh, eli enemmän kuin yksi ryhmä sieltä pohjoisesta. Te ootte nyt se meidän vahti siellä. North 100, there is enemy. Tuossa on hotel 8 suuntaan. Roger, we're giving that pin right now. Roomea on kontaktissa Tango 1 teistä. Alfa haluaisi vähän tukea Juliet 4 pohjoinen 100 vihollisen jalkaväkeä. Jos joku vaunu voisi vaikka Vapo taistaa vihollisen vaunujen kanssa, en pysty auttamaan. To help you, ever.
Yeah, roger, thanks. If you want to flank them from the west, it'll be great. Tango 2 kilo. Is there terrain to do that? Tango 2. Tätä teet ihan välittömästi sinne Tango 1 tueks loppkaamaan tota länttä. Tango 2 lähti just hakemaan uutta putkea, menee muutama minuutti. Joo, mut jos sulla on jotain äijä, jota sä voit jo laittaa sinne, niin ne sinne. No Alpha 1, Alpha 10. Ai, Alpha 1. Alpha 1, Alpha 10. Alpha 1. What's your situation? We are currently at Juliet 9, we had to take a break because... You know, stamina, we are moving Juliet 7. Deco suit. Copy that. Tango 1 kilo. Tango 1. Raumi on tuhottu sieltä teidän länsipuolelta. Kuitti. Joo, huonot näköyhteydet sinne länteen. Bravo kilo. Eveli. Alfa 10 Alfa 1. Bravo uusita kontakteja, niin vaunutaistelus täyskää Juliet 3 suuntaan. Bravo. Bravo 2 on bensatankki, paskana tarvii polttoaine täydennyksiä. Bravo 10 korjaa itteensä. Bravo 4 ja 1-5 taistelussa. Selvä, koska Alpha nyt on se, että me ei päästä teillä siellä eteenpäin, yeah, niin saisi viisemmät teitä ei voida olla kontaktia sun Abramsien kanssa. Mä en tiedä, että pitää päästä poikki. Kuitti, mut me ei saada kakkosvaunua irti ilman huolta. Tää overall ammunition. Bravo, yliin I try to find some, but just keep moving. Joo, eli kakkosvaunusta tosiaan bensatankki. Paskarasta varmaan korjataan, mutta tarvimme polttoainetäydennys. Joo, mä tiedän sen, mutta mä en vieläkään tiedä, missä ollaan taistelussa pohjoisesta tulevaa vihollista vastaan. Kakkospano on tällä hetkellä aika lailla tuossa Phase 2 linein, tota niin tuossa Eastin päädyssä, missä toi Phase 2 merkki on. Kuvittelekö Phase 2 tulee bensa täydennys kuitenkin. F4, 15, message. Alpha 3, Alpha 15, message. Kamisin käydä vähän harvaa miehet täällä kärjessä. Hotel 10. Hotel 10, Bravo 15, perutaan huolto. Kakkosvaunu on tulen alla. Joo, tää on tulossa 2-1, niin sen pohjoisen suuntaan. Kuitte. Tää on vähän hitaat. Siirrän lähemmäs huoltoa, että sitten kun tilanne rauhoittuu. Hotel 10 kilo. Nää korjaan Bravo 10. Kuitti, Juliet 3 suunnalla on niitä vaunuja parempi, että ne koukkaa täältä lännen puolelta. Okay. Hotel 10, Bravo 10. Tuota te tulta niin bestistä. Joo, no, perus sen äsken. Siis aukeen toisaat puolet ilmeisesti Bravo vaunu 10. Siellä. Hotel 10. Missä on korjauspiste, vaunumiestöt eivät voi korjata itseään. Näkyy ainakin juovaa lentävä aukeen. Tällä hetkellä korjauspiste Mike 5 tarvittaessa voidaan tuoda huoltoa myös teille. Mike 5 Alpha sain. Kilo. Kerro Alfalle. Pystytkö jatkamaan? Ei pysty. Otetaan jotain kontaktia. Mikä on pahvuus? Ainakin kaksi ryhmää. Kilo, Tango 2. Tango 1 kilo. Ja Tango 2 huuteli. Just lähetti räskusta uuden putkeen kanssa. Me Tango 1 kanssa. Me Lima 7 tärkeä suunta länsi. Kyseessä uskat saa sä tuntsa eteenpäin taas. Liikkeen esto tehtävä jiverva. Mä huutelin vaan ryhmille, että nyt hoitakaa homma. Kilo 10, Tango 1. Lima 4 ryhmälle vihollinen havaittu. Selvä. Pyritään tukea teitä tangot epäsuoralla tulella limaa 3-4 alueella. Tilakutun sai pistä. No siis mulla ei mitään ajamia, sinne on omat on nyt.
kärki, Juliet 4 tasa. No siis voitte... Mikä Juliet? Reeveli, mihin me tilataan tulta? Sä oot siellä kärjessä. Vaunu ampu vestistä. Juliet 3 etelään 150. Alfa näki, että joku vihollisen vaunu ampu vestistä. Kohta lisätietoa. This is Alpha 2. We probably shot. Odotaan Alpha 7. Firing from west. Yeah, Alpha 10 sounds same. I'm investigating. Correction, we definitely saw a tank firing from the west. Yeah, keep pushing. Tässä on Alfa, tuo vestissä oikeesti ampuu vaunuja, jostain golfialueelta. Golf 4 ja Golf 6 väliltä. Bravo, kila. Bravo, kila. Bravo, kila. Sitten tiedos, Juliet 3. Juliet Alfa West. Tiedottaa, se vaunu on oletettu. Suuntaan tulee omaa tykistöä. Ladon vierestä. Alfa, näetkö? Bravo vaunuja, ottiko ne dunkku? No, otetaan joo, selvä. Mä näen kanssa vaunu. Ja mä haluan, että te pääsisitte siihen Phase 2 linjaa kiinni siellä idässä. Kilo, tango. Yksi. Kilo. Tuli tuki, pyyntö, liva 4 pohjonen. 100. Alfa 10. Alpha 4, Alpha 10. Siellä on ärjit kaatunut, mä yritän löytää jonkun tyypin ja kysyä mikä niiden vahvassa. Vihollista, lima 4, osa 1, 2, 3 ryhmää. Golf 1, Golf 2. Bravo, kilo! Bravo. Joo, suunnilleen siellä jossain. Mitä sulla on? Victor 4, korjaan Bravo 4, Tela poikki, jäänyt jumiin Juliet 4 alueelle. 15, ne on ottanut kuulemma näköjään niin, vähän irti tuolta alueelta. Lima-alueella vihollista. Kakkonen menettänyt vaunussa. Meillä lähtee nyt kaikki mitä sä saat irti Oskar-alueelle ja torju vihollisen jalkaväen hyökkäys Oskar 1 Lima 4 alueella. Joo, ei koske meitä. Kiilotan, onko saako epistä Lima 4 pohjoinen? Alfa teen apua. Työn alla. Did you call Alfa teen? Yes, I did, Alpha 1. Enemies north of Juliet 4, as you said. We are trying to engage them right now. Yeah, try to flank them. Okay, go with that. Alpha 3 and Alpha 4 are trying to eliminate them. Bravo. Bravo, yksi. Joo. Mulla on nyt puolikas ryhmä täällä Phase 2 tasolla. Kilo. Kontaktis länteen. Hotel QB. Mä haluan, että sä nyt otat siitä porukasta kopin ja vittu menette sen vihollisen läpi. Missä on tällä hetkellä ammusluoto saatavilla? Sain. Ammusluoto saatavilla, Mike 5. Nyt korjaa, tulee maahan ne kraatit. Mä en tiedä mihin tulee granaattia, mutta ihan vittu ne. Mike 6, sain. Mä itse asiassa näen se vihollisen jalkapään tuon Southwestissä. Kilo, bravo, yksi. Bravo, ainoa, tota niin, torjuntakykyinen vaunu siirtyy November-alueelle torjumaan vihollisen jalkaväkiä Oskar-suunnasta. Suunnilleen Lima 4 kohdalla. Meillä on vähän vihollia tällä hetkellä jossain Lima 4 Oskar 1. Mikä verkko on tosta ilmoitus? Kuitti. Edetään November 5, noin November 1. Joo, kiitollet tiedot, tango yks kontakti. Sitten omille tietoja, että ne ei ammu meitä kärjessä. Torpattiin vihollisen eteneminen, mutta otetaan turpaa. Vihollisen sijainti vahvuus. Tango 1 irtaudu, Lima 9. Todennäköisesti ei päästä vihosta meidän takana näköjään. Paljonko sitä on siellä? Joo, se lahti. Tango 1. Yeah, Alpha 15, what squad are you? Alpha 3. Copy, how many guys do you have? We're a bit spread out, but there's two guys to the front and one.
Mikähän mahtoo olla edellisen puhujan sijain? Tango 1, eli lima 5. Eli siellä on vihollista noin kaksi ryhmää. Sain. Oscar 1, Oscar 1, lima 4, Oscar 2. Työ sen sijainet siinä. Tango 1, lima 5 ja lima 6. Two guys are pushing in on them, I've lost contact. Yes, excellent. We need to kill them. I'm just hanging back a bit of the medic. Okay, that was one of them. Bravo, kilo. Get down. Tuntsa, mä vaikutan noihin, noin ampu savut tohon aukeelle ja niin, sehän näkyy paljon eroja. Joo, hoida homma, mä luotan sun. Alpha unit, friendly fire, watch your fire, friendly scroll, you can face your otako vaunun, me saadaan enää liikkeelle, varalappaan, lasketaan. Yeah, right with you, Delbody. Alpha kilo. Yeah, thank you. Kerro alfalla, hei. Milloin te pääsette? Vihollinen uskelima alueelle. Yeah, I've been screaming to the platoon and stop doing that. Can you spare? Okay, hold on. Yeah, can you spare like a few bandages? Yeah, I'm stitching you right fucking now. Yeah, but if I could borrow like a few bandages, so next time. Yeah, no, you. Yeah, you'll stitch up. I'll give you some blood so you don't. Toista alfa. That is very generous of you. Niin, että toista alfalle. Koska te pääsette eteenpäin? Hold on, I'll see how many bandages they koko ajan ollaan kontaktissa, pusketaan pikkuhiljaa. Me olet nyt hiljeni täällä, Juliet 4 pohjainen. Otetaan Juliet 3 haltuun. Selvä, kaikki viholliset JV on täällä, mutta te jatkatte siellä toistaiseksi. Alfa Kympille tiedoksi kilo 15, että pudotin ryhmällisen verran teidän respaan ja nyt break, tänne break, paikalla. Break. Tango 1, menettänyt yeah, lima 5, ollaan ympäröity. Well, I'm good on... No, yeah. Thank you very much. In case. Tango 1 ei pysty ottamaan irti lima 1. Juliet 3, taisteluvaunu. Alfa 1, siis an enemy tank, toista alfa. Yeah, alfa. Juliet 300 meters from the hookar position at phase 2. Pysty tällä hetkellä vaikuttaa Bravo out. Copy that, can you take it out? We are trying. Contact north, go fast. Nyt puskee meidän selustaan, niin koko joukko. Bearing 320, about 100 meters out. Aihän vittu hyvä. Okay. Situation is this, enemy is flanking from west, so there is enemy platoon in lima area, kilo. But Tango. Everyone keep passing here. Hotel-alueella, Abrams. Kilo kaikille aukossa hotel-alueella ylittää Abrams. Abrams tulee Juliet 4, Juliet 6 väliin aukeita pitkin. Abrams tällä hetkellä hotel 5 pohjoispuolella. Alfan tilanne on se, että meidän liike on tosi paljon hidastunut sen takia, koska tuolla on vaunu. Vaunu aukean toiselle puolelle, hotel 5. Alfan 2 tasa putkeen, ollaan Oscar-alueella, koetan tuossa Alfan norttiin vaikuttaa vaan. Alright, Alpha 3, we have reports of enemy tank and infantry 100 meters east of Alpha 23 map marker position, over. Yeah, copy that. Yeah, copy that, we are getting shot at by Tango 1 nyt putki sinne pohjoiseen aukeelle siellä. Okay, Roger, let me tell you the mountain east of the Alpha 23, there's tank and infantry, we need artillery on that. That is all. Yeah, copy. Our current mission is try to flank them from the east, trying to break contact. Alpha, kilo. If you can, by any means, provide some kind of support. Alpha 1, Alpha 2. Kilo, Tango 1. Tango 1 jäljellä. Sä puhut meidän lyhyellä, niin täällä ei oo ykkönen penke. Ja ei olla enää ATG. Onks sulla tietoa tosta? Oliko Alfa 1 perääntymässä vai pitääkö ne linjaa? En mä tiedä miten. Vasemmalla. Ne mun mielestä, se on se vaunu Juliet 3:lla, nyt jos on vittu, niin se on. Alfa. Onko me ei edetä sit tän pidemmälle, me ollaan just tässä phase 2. Alfa vasemmalla. No pitäkää sitä toiseksi. Kerro Alfan. Lahe. Jep. Niin.
ilmoittautukaa. Juliet 5, Juliet 9. Alpha 3, Alpha 1. Tää on Juliet 5, Juliet 9, copy that. Alpha 3, send over. Could you send your medic to our position? Where is your position? Johnson, onksä tällä Alpha squad, hostiles, northwest, left side. Ottakaa irti, Juliet 9. Yeah, not my squad right now. Ota irti. Selvi. Copy that, Alpha 2. Alpha 2, Alpha 1, did you hear the previous message? Launa meni hiiliseksi, miettää hyökkäys. Ottakaa terheemmelliseltä tyhjät pois sillä ryhmällä. Sillä mä otan Johnsonin ja... Jetun. Uit, Juliet 2, Juliet 3 välissä jalkaväkeen taistelu. Tango. Alpha 3. Tango. Alpha 10. Yeah, Alpha 3, 10 over. Tango 2. Karjuin Juliet 9. Tango 2. Teistä länteen ilmeisesti on vihollista siellä puskien takana. By the way. Joo, Tango 2, kokeillaan saa putkeen Norttiin varttuma Abramsin ja kahdella yöllä kattosta vasta. Onko se Abramsin sijainti sitten Charlie 6 vai ilman kohdalla? Sorry, I can't understand. Where are you now? Alpha 3, half of Alpha 3 is at Alpha 3 1 right now. The other half is way north. So what do you want us to do? I need you guys to go back to the Lima area and Juliet 9 heal. Roger, we'll go to Juliet 9. Yeah. Missä tuntematon siis se vihollinen? This is Alpha 1, the tank is Lima alueella, siellä asemalla. Louder. Vihollinen puskee niinku ihan vitun kovasti siihen. Ja siis vihollinen vaihto painopisteestä toiselle puolelle. No, whoever's going to Juliet 9, that's not our concern. We have the point of contact. Kilo, bravo. We keep on getting northwest. Go Victor 4 onto the river. I'm together with another guy here. Kilo. I'm not pulling back. Saying it again? Yep. Victor 4 engaged one hand tank in a hotel area. There's a second tank he doesn't know about ever. Bravo, bravo. Vaikuttaa hotel 5 vihollisen Abramsiin. Oh yeah, I am currently 250 meters south of Juliet 3. Okay, hotellialueella kuulemma useampi vaan. 250 meters south of Juliet 3. Correct, correct. Millä alueella useampi vaan? Hotel. Alpha 10, Alpha 4, Selvä. Artillery at area between the hotel 8, hotel 7 and hotel 7. Trap, bravo. Yeah, Alpha copies. There is enemy. Miten bravo on sijoittu? Present in west. So Alpha bravo 3 and 15 huolsi, mutta saa tykistä saamaan huoltopisteen keskellä kaupunkia. Yksi sijoittunut November-maastoon piiloon. And I want Alpha 1 and Alpha 3 to keep pushing ja here. Ja nelonen telavaurion takia edelleen Juliet 5 korjaa Divine Juliet 6 alueella pohjoissa. Copy. Selvä. Vihollinen tuhonnut huoltopisteen tästä kylästä. Nepä sorvat tulee loppu. Selvä. Pitäisikö teillä puskea nyt sitä itälaitaa tonne Juliet 1, kun ei siellä nyt pitäis olla vihollista ainakaan kuin vahvasti, kun ne on siirtänyt painopisteen. Mun mielestä ne tota... Onko Alfalla havaitoi, että oliks siellä vielä vaunuja siellä Juliet alueella, kun te lähitte irti? Affirmative. Hostile main battle check Juliet 3 area. Selvä. Tilanne on play se, että mä olin kaksi ryhmää irti. Mä pidän nyt tuon pohjoisessa vähän painetta. Hyvä. Ja siellä on Face 2 Alpha 1 niinku pohjoisin niinku. Joo, ja siellä on nelosen ja meidän mun yksi vitonen Eli Raven. Alpha 10, Alpha 4, we got a hostile tank inbound from the north. Please advise Victor 4, over. Victory, Alpha 1, this is Alpha 3. Possible enemy tank north of Alpha 3, 1 marker over. Kärjen tasa Juliet 3, etelään 200. Alphan kärki on Juliet 3, 4. There is a hostile tank north of Alpha 3, 2 marker. So, if that's the same tank, it's further, over. Yeah, roger, thanks. Alpha 1-0, half of my squad to the north, just knocked out the Abrams over. Alpha, olen tuhonnut yhden vaunun pohjassa.
with the panzer. You guys, post up. Destroy one tank. Juliet, 3 tanks still active. Ei mitään alfalainen. Tilanne lännessä on se vihollisen kärki Lima 7, Oscar 1 ja ovat siellä joukkueen vahvuisella osastolla. Johnson on siellä lyhyen. On just kutsuisa. Mä en tiedä mitä tuo etelässä on tapahtuu. Ollaan just juljettyy sillä. Meillä on menossa meidän tota Marksman-partio sinne Rekoniin. Bravo, kilotila. Mike 7 päin kattoo sinne näkee sinne. Puskekaa Lima 7. Sinne teen 2-1 pisteellä. Alpha 10, Alpha 4. Lima 7. No, me koukataan vähän sen Limaa tuolta. Over. Say again. We're currently at Alpha 3-2 marker. Do you want us to push north or are we holding here, over? I want you guys to push. Keep pushing with Alpha 1. Take Juliet 1. Did you copy? Alpha 4 copy. Bravo, Alpha 1 is engaged. The Abrams. Alpha 1-0, this is Alpha 3, contact. Bravo, rooms bearing west of Alpha 3-1 marker position over. Avoriviittaistelu kosketus hajanainen suuntaan pohjoinen. Approximately 500 meters. Vihollinen on nyt pussissa tuolla etelässä, mutta se toisaalta saa kohta menestystä, niin meidän pitää saada nyt jotain aikaiseksi. Haluatko, että uudelleen ryhmityn kohtaamaan vihollisen yläpiilajassa vai jatkako? Jatka Face 3:lle, puske siitä läpi, ryhmity siellä torjuntaan ja ilmoita sitten, että kun olette siellä, niin katsotaan, pysketään teillä vihollisen selkeä. Alpha 10, Alpha 4. We're pulling back, we're getting flanking fire from the west. Can't move up, over. Alpha, bravo. Alpha 2, Alpha 10. Alpha, bravo. Alpha, is there Alpha 10 down? Lieutenant. Alpha 2 on Alpha Net. We are attacking from my Tango 2 kilo Lima area, trying to push back a bit. Tango 2. The guy irti. Good. Kuka äsken? Kilo Tango 1. 15. Tango 1 täysvahvuisena taas. Kuulu. Mä vaan oon täällä vittu 20 muuhunkin paikkaan. Ok, no mä oletan, että se oli joko vesi liikuntaa aika Maikille sieltä. Mä sitten haluamaan ne reikkiä, kunhan vittu putsaatte sen saatanan kylän. Toi kolmannen tukee. Suoritetaan hyökkä, siirrytään aika Maikki-alueelle. Ja sieltä aletaan puskeen Limalle. Joo. Menkää Johnsonin Mike 4 kautta. Siellä on oletettavasti Blah, se osaa neuvoa teet vihollistilanteesta. Blah. Lähetä. Mun yksi ryhmä tulee sen kautta Johnsoni. Sieltä Mike 4 kautta, niin ohjaa ne nyt suoraan viholliseen. Mun toinen ryhmä tukee Juliet 9 ja puskee kanssa Limaa 6. Hyvä. Saanko sä Jonsson sen, että eti Plahi Mike 4? Kilo, bravo. Sain. Kilo. Melkein ollaan ohitettu Juliet 3 viholliset taisteluvaunuja tässä matkalla. Oma jalkaväkeä nyt on ilmeisesti havaittavissa. Eli onko vihollisella siellä taisteluvaunuja? Negatiivi, ollaan tuhottu vihollisen vaunuja, ei taistelukosketusta, jatkan. Kakkonen nelosesta ohi. Selvä. Alpha 1, Alpha 10. Selvä. Tango 2, ootko vielä hengissä?
Tango 2 ottanut irti tähän Oskar 69 valkeen hallinnon tässä puikon kanssa. Siellä on kenties kiiveetäkin. Hemmoilossa sijainti Juliet 3 etelänsä 50. Joo, jatketaan North-Eastin tarkkailuja ja pystytään sitä vihalle. Alpha 10, Alpha 4 in contact. Or rather, we take fast shots from the northwest and west, over. Copy that. Can you keep pushing to the Juliet 3, Juliet 1? Right now we've got heavy casualties, we need medic for this, over. Do you have a medic? Negative, he's one of the people down, over. Copy that. I don't know, is there any medics around? I keep asking. Good copy, if not then we'll try and move up to Alpha 1. Although that's unlikely, over. Kilo, Tango 2. Vihollisen kärki on limaa 7 ladolla. Pitäisikö sinne laittaa epäsuoraan sinne limaaluun? Tulossa ja sitten yksi oma ryhmä hyökkää etelän kautta. Vihollinen ylittää aukeen limaa. Kilo. Odota. Alkaa kärki olemaan nyt kiivari 8 tasalla, ei mitään. Otta lima ykköseltä, siitä välillä. Selvä. Ryhmityt torjuntaa siihen India 8, Juliet 2 alueelle. Tähystä länteen ja mielellään myös etelään. Joo, mä oon takaisin tällä lyhyen. Alfa 10, kilo 10. Alfa. Sanoit vihollisen ryhmää, Oscar 4. Alfa 3, Alfa 4. Where are you going now, over? Selvä. Hello, Alpha 4, this is Alpha 3, we are at Mike 1, next to Alpha 1-1 marker, we're gonna provide we're just kinda see what's going on. Vihollinen puskee limaa putosen ainakin ryhmä tulossa Oskar Lille. I've got two candles coming down towards you, are you able to provide medic? Joo, ne kolmanen ja varmaan hoitaa. Not on my position, we don't have a medic yet, over. Copy that. Alpha 10, Alpha 4, can I just leave my casualties at your position, over? No problem, good. Then I'll excuse you. After that, we'll start pushing up ourselves. Out. Copy. Otetaan mainista uusi vaunu. Sain siirry sen jälkeen tukemaan taistelua November 9 alueelta, tai mistä parhaiten pystyt tukemaan Yläpihlajan alueelle, muu joukkueen alueella, Iivari 8 loppu. Onko Bravolla taistelukosketus? Negatiiv. Selvä, mä laitoin UAV-ettiin vihollisen loput vaunut. Kuit. Vihollinen näyttäisi vetäytyvän jäljellä. Pidä siellä tasa. Ja Alfa, mikä on teidän idän joukkojen tasa? Mä menen tuohon etelämään. Odota hetki. Selvä. Tango 2 kilo. Tango 2. Alfa 10, Alfa 5, tykistä vihollisen partioista kuuluu. En tiedä, Tango 2 on aiheuttanut vihollisen ainakin partion verran tappioita. Vihollinen Oskar 4, yksi mies mas. Odot. Selvä, ja näyttää olevan teidän takana tällä hetkellä jollain valkoisella autotallirakennuksella. Kärki oli jossain Juliet kolmosella, meillä on nyt vähän niinku ärjit kaatunut ja miehet kaatunut. Bravo, Hotel kolmosen eteläpuolella yksi vihollisen Antrax. Huom, kärjen vahvuus tällä hetkellä yksi mies. Onko Bravolla pohjoisessa taistelukosketusta? Bravolla havaintoja vihollisen kevyistä ajoneuvoista vaikutaan. Ei vihollisliikettä aukossa ole ryhmittynyt kahdella koneella suuntaan länsi. Tähystys. Nelonen lähtee tuhoamistehtävälle Foxtrot 4.
Selvä, täällä kylässä alkaa käymään vähän kuumat paikat. Vihollinen on Lima-Oskar-alueella jo aika syvällä. Sain 15 matkalla, tulee tuketaistelu loppuun. Jonas kuulla. Ja mutta tuntuu, että mut loppuu siten, että me vuodan kohta kuivia, respaan. Kilo, bravo. Mä oon tässä, mä... Tilannetietoa uaa vielä. Lähden etsiä siitä tarvikkeita, tuskin löydän, mutta mä menen pimeäksi kohta. Niin, hoidaan. Vihollista... Odota. Cecilia 6. Charlie 6, mikä vittu toi on. Tankki Hotel 3:lla. Tornin luona. Saan. Juliet 2, Juliet 3 tasalla ja vihollista. Tähystää saltiisti. Alfa 10, kilo 10. Jekko. Miten toi pärjää toi Alfa 2? En tiedä, mä selvitän. Mä paikkaan ihmisiä. Alfa 2, Alfa 1. Alfa 10, sorry. Perkele, ei ruumiin ruumista missään. Kilo, bravo. Break, break, vihollinen räjäyttelee lännen miinakenttää tykistöllä. Lähetä, bravo. Olen edelleen Face 3:n pohjoispuolella 3 koneella valmistaudun ajamaan golf-uraa suuntaan Southeast tuhoon kohtamani vihollis. Ei kaita sun auto. Toteuta välittömästi. Kilo Tango 1. Kilo. Tango 1, näkyvyys miinakentälle, vihollista miinakentän pohjoispuolella, liikkuvat Oskar 6:n suuntaan aukeili. Alfa 10, tarvitsi medikaalikamaa, Alfa 10 sijainti. Täällä hotelli 10, tällä hetkellä hotellilla ihan helvetin on ajoneuvon tilan yritetään selvittää. Koitti. Vihollisen Abramsi lähtee Hotel 3:lta Northwestiin. Eli tulee kohtaamaan teitä. Mä oon Juliet 1:n pohjoisessa taistellaan, kuka siellä on? Lahi! Siellä sun kompandissa näkyy se olevan joku Alfa 3, niin kun mennä se johonkin minkä haluat, jos haluat. Mä en tiedä mitä ne tekee. Korjaus. Havainto. Omaa jalkaväkeä sijainti. India 8, etelään 100. Hotel 10, Romeo. Not now, please, not now. Oh! Kilo, Tango 2. Alfa 10, Alfa 1. Alfa 10. Alfa 1 is scattered. We have one fire team kilo, at phase 2 northwest 100 meters. We kilo. Had contact with enemy tank tango there. Oskar Kutosella meillä on kaksi mistä ja putki. Kato ottaa northwestiin, kun nähty tilanne vaan rahoittamaan. Selvä. Tulkaa Juliet 6. Tarvitko AT-kyöriitystä johonkin? Juliet 6. Etelään takaisin päin. Bravo, ajoitte Abramsin ohi, se meni metässä, te menitte tietä pitkin. Onko sulla tuntuu siellä jotain lämäriä?
olla. Kilo, voitko tarkentaa, jääkö meidän takasektoriin? Kyllä, tulee takasektorista 33:lta tietä pitkin nyt etelään. 33:lta. Alfa 10, Alfa 1, tuntematon kakkona. Alfa 10, Alfa 1. Abrams, 36. What's the enemy situation? They're attacking at the west, and we are regrouping. Tuntematon räveli. Joo. Abrams Golf 7 risteys ajaa mettään. Ei löydy sitä, että mä huodan kuiviin. Mulla on omaa jalkaväkeä pari sotilasta Alfa 33 markkeri Face 3 linjalla. 33:lla. Face 3 linjalla muutama. Mitä kutsu ryhmää ne on? En tiedä, ne on tuolla kilsan päässä ja mulla ei ole jalkoja jäljellä. Okei. Okay. Ne on venäläisiä. Onko Bravo 15 täällä kylässä? Oikein. Ok. Mä kattelin se vähän meidän selustaa sieltä. Bravo 5 on Novemberin äkkäpisteellä. Tarkkaillaan sen vielä sen vaunin varalta siellä totani, vestissä. Vihollisen Abramsi Golf 7 pohjoiseen 100 metikössä. Alfa, mikä teillä tilanne idässä? Kohti hotel-aluetta. Hotel-alueesta länteen mettäreunassa. Alfa, mikä tilanne idässä? Abrams Hotel-alueella. Alfa 15, Alfan kärki Face 3 tasalla vahvuus nuuttivalryhmää. Selvä. Abrams ampuu suojasavut. Alfa, mikä teidän tilanne on täällä kylässä? Selvitän. Todella huono tilannekuva tällä hetkellä. Abrams pakenee golf-tietä pohjoiseen. Jalkautti moottoripaskana. I'm gonna bet anything that I won't be able to reach the truck in time to loot any bandages that probably are not there. Mä oon 4 vihollisen ryhmä. Vittu nää on paskoja nää vitun rynnäkkökiväärit. Kuka vittu laittaa aseeseen tähtäyksen 100 metriä tai 500 metriä? Mitä vittua sillä tekee? Ei vihollinen ole ikinä 100 metrissä tai 500. 30 seconds. Paskaa pyssy. Yeah, but bummeri on nyt niin tumma ja niin kiiltävä, että mua vähän pelottaa. Yeah, I know, he's not good at it. I know, he's not good at it. Yeah. Saako taputtaa? Mä en tarvii nyt sitä, että Joonas sitten tykistää ihan vitusti. India 5 Southwest on yks vihollisen Abrams. Tykistää? En minä tiedä, missä toi mitun kontakti on. Mä kuolen apua. India 5. Joo. Tulee etelään itälaitaa pitkin. Yes. Okei. Okay. Otetaanpa uusi yritys. Okei, okay, that's not stress. Okay. Yeah. Reveli respafos. Joo, mistä sut ammutti? Mestistä. Okei, okay. Listen up.
Alfa hyökkää lyö tavoite face 2. I need a bus driver. Mulla ei aukea se teleportti mennä. We have to get to the road. Se olisi varmaan järkevin, niin saadaan vähän ampumaan etäisyyttäkin. Ooo, me kuollaan näköjään, kun me tammutaan taas sille. Me metään lukkuun ne kolme vissiin. Joo, tässä mitä siellä tapahtuu? No, vihollista Juliet kahden saa siihen. Kun ne ei kuule, että niitä ammutaan Southwestista eikä Northeastista. Ei voi olla paljon. Ryhmä, ja sitten joku no ei sitä ampui meitä Westista hotellikoulusta tai jostain sieltä suunnasta. Siihen me kuoltiin sillä lopulta. Tämä alkaa tiedot, että oliko vihollisen Abramsista mikään viimeinen havainto. Meillä on Juliet 5 putkilla. Meillä on tosi raskas kontakti. Viimeisin havainto oli Indialia suuntaan 7 välillä. Puskevat sieltä nyt tällä hetkellä todennäköisesti. Raavoksen kerran hyvää näissä vihollisen siellä hotellialueella. Kuitte, mulla on nyt regallinen respoi, me tullaan sinne, yritetään lyödä vihollisen tasalle. Eli ymmärsitkö vihollistilanteen oikein? Juliet 4, vihollisen voi korjaa, mutta mä sanoisin, että voittakaa mieluummin puskee Juliet 7 puolelta. Koska ne on siinä niin Juliet 4 Southeast mäellä tällä hetkellä. Joo, saattaa pakkaa pantraa. No sitten ne vissiin vieläkin yrittää sitä samaa, että ne yrittää sieltä jollain rekolla tai Abramsilla pakkaa miinakentän yli, jos ne vieläkin yrittää sitä. Alfa. Vihollista juoksee Juliet 2 hiekkateen suuntaisesti Southeastin vaikutin. Onks täällä mitään käytös? Bravo, totta kun te siellä nyt osumaan. Okay, guys in the truck, listen up. Latest update. Enemies south no, teillä on of Juliet 4. They're pushing towards south. Our order is to... Kuulinko joku ketsi lähti äsken siellä. Nyt ei oo varaa tapattaa teitä siellä metikössä ilman, että se Alfa 3 tukee teitä. There's also enemies at Hotel 3 area. Our squad is at L5. We need to get there. Vietnamized. Bravo 10. Ja kymppi, alfa kymppi, kilo kymppi. Durian, position update. Kakkonen kymppi. Ihan oli se Abrams India 8. Is Aaron still up? Kymppi on tässä lyhyessä, sä puhut lyhyessä. Sano ja sä puhut lyhyessä. Noko. Eli kakkonen lyhyessä. Tällä hetkellä meillä on respa. Vittu mä kuolen, niin. Tulkaa johonkin. Tänne ammutaan, mitä ammutaan etelästä, sitä kylästäkin ammutaan. No, just here, let he's fighting, let him go. Eli varmaan just tuo geys. Mä vasta sain respawn, kerro mikä kylä. Alfa, onko siellä kylässä nyt taas vihollista? Ei meidän havaitoja mukaan. Johnson tarkoitti tota lima-aluetta. Meitä ammutaan ainakin Southwestistä. Noni, Bravo tuli seis. Todennäköisesti ostaa Charlie 6. Laiko KK-ta ja tykkiä. Vihollisen taistelupanssari vaunu keskellä aukkoa Intialle, että sä oot niin yritetty vaikuttaa kympin vaunuilla polttoaineen loppuun. Yes. Nyt Alfa. Mä haluun niitä vastauksia sieltä, että mitä sä teet? Mulla ei oo mitään hajua. No voisitko sitten vähän kerätä itsesi ja rauhoittuu, kun kertoo mulle mitä siellä on? Mulla on kaikki ryhmät, mitä mä saan tänne, niin on kontaktissa pohjaiseen. Kykenet sä ryökkäämään. Mä kykenen ehkä pitää nyt linjaa. Koitan mennä eteenpäin niillä, mitä mulla on. Noni, ja mitä toi kolmonen tekee tuolla lännessä? Onko ne hengissä? En tiedä, sitä mä selvittelen tässä koko ajan, kun siellä etelässä ammutaan. Selvä. Guys, anyone from Alpha 3 at back of this truck? Anyone from... Copy, can you ask... Can you ask from your radio, what is your squad doing on the west side? Reemeli. Bravo. Ammutaan teitä sinkoilla lähietäisyydeltä. Oikein. Yeah, what are they doing there? What is their strength? Are they... Nyt te otat irti sieltä metästä, kun siellä ei ole jalkaväkeä teitä tukea. Kymppi liikuntakyvytön. Kakkonen ja viittoista taas. Tapoit siellä, mä oon pyytänyt huollon sinne. We are... Lähikontaktissa todennäköisesti ei kannata vielä ottaa huolta huvun kommentti. Selvä. Copy. Nautiks me nyt Mike 4 osalta Bravo! 10 kilo 7. Mi-
Mitä sun armeijaväli asia on mukana? Teidän Blue Force Tracker markkeriin sitoen, mistä teitä ammuttiin singolla? Todennäköisesti 37 suuntaan etelä. Where on moottorivaurio, en näe vihollista, eivät tule esiin. No niin, mä pyrin nyt tekemään siihen Golf 7 South East puolelle noin 20 metriä sitä merkistä, niin pöydän epäsuoran tulella teidän viholliset väliin, niin että eristetään teidät siitä taistelukseen kanssa. Pitäisikö meidän kiertää tuo? No ei, mennään vaan tästä. Bummeri, missä ryhmä on? Bummeri, mikä on teidän tavoite? Pitääks saa fengistä? Mennään vahvistaa meidän ryhmää, sen Alpha. Tuolla suljet ysin suunnan. Me pyritään saamaan T-90 faceline Alpha 10 to Alpha 3, Victor 2 is shooting at us. Tell me that there's an enemy AT in the white building who's front, but we are gonna clear it up over. Phase 2 vaunu, niin sinne ei voi mennä. Kuitti, otan, yrittäkää nopeasti saada yhteyttä siihen R-porukkaan, niin lähti ajelemaan sinne omina jo. Joku oma Victori tuhoutui justi sahtelalueella. Oikein vihollisen taistelupassari vaunu edelleen todennäköisesti keskellä aukkoa vaikuttaa tänne missä hotel-alue, golf-alue. Noni, hyvä että haastettiin se turha. Jaa, kilo tango 1. Kilo. Tango 1 ammutaan epäsuoralla jatkuvasti. Todennäköisesti vihollisen UAV tarkkailee meitä. Selvä. Nyt tangot voitais ottaa tuo Hotel 5, Hotel 2, yrittäkää päästä siihen, että on ojalinjaa pitkin ja tähdistä pohjoiseen. Omaan ryhmänsä niin edelleen Hotel 8 kontekstissa pohjoiseen. Alfa 1 toinen puolisko on nyt tässä vaikka 1-2-2 vähän sinne. Hetken aikaa talon sisällä ja jatketaan kohta matkaa. Juu. Onko sitä kakkonen missä? Ei havainto. Bravo, Hotel 10. Kakkonen lyhyessä. Sano nopeasti Victor Neloselle, että ei mene sinne Juliusten pois. Siellä on se vihollinen nyt pohjoittamassa heitä. Hotel 5. Kilo, bravo. Kilo. Alfa 2, Mike Nelosalla. Sulla on nyt käytettävissä Lima 1, mitä sä haluat sillä tehdä? Mikä vittu tuo meidän alla rekko? Mä haluat pysyä hengissä. Oot sä reveli tossa rekossa, okay, joka on rustannut? Okei, tarkempia toimia. Ei, se on Victor Nelonen, se Victor Nelonen tekee tää vitun pellerikkeen. Pysy sillä Lima-alueella. Tai sillä että vihollinen ei tule sieltä niin kuin ainakaan missä vittu kakkonen tuon aukian yli tänne kakkonen kylään enää. Kakkonen on Mike Nelosella täällä riisuply. Komentoja, niin aletaan suorittaa. Toimit muuten kuuvarassa. Missä on Mike Nelonen? Victor 10 kilo 7, eristän teidät no, se on 7 vihollisesta ampumalla. South Eastiin 40 ton risteyksen tasan niin, tuolla, mukaisesti joo, South joo, West to North East. Tulkaa 200 tänne, metriä kuus. Noin levitys. Juliet 5, 6. Sä liikut tässä nykyistä Blue Force Tracker-merkistäs minnekään. Negatiivi, moottorivaurio ja... moottorivaurio ja polttoaineella. Jalkaväkeä lähellä. Juu, ja ammun siihen teidän tueksi. Jos pystyt tarkemmin osoittamaan maaleja, niin antaa palaa. Epäsuoraan on käytetty. Mä niin sä toit ne tyypit. Anna ihan vaikka suuntia ja etäisyyksiä, niin painetaan epäsuoraan tulemaan sinne. Nyt tulee ensimmäiset tyskimät maaliin. Täällä on vihollista, täällä on meidän sisällä. Ilmoitan vaikka niihin sitoen, että mitenkä siirretään tulta. Erinomaisia osumia vihollinen. Siis Alpha 10, niin Alpha 10 position enemy. 30. Käyttää harjanteita 30 ja 28 hyödyksi. Sain 30 ja 28 Golf 7 pohjoiseen. Ammun sinne Golf 7 alkaen levitys tähystä. Alfa 10 kiloa. Tässä on Alfa 10 vihollista Juliet 5 pohjoiseen ja Alfa 10 asemassa. Pystytkö pitämään tasa? En tiedä. Tää näyttää vähän, että tää kaatuu, mutta mulla on tulossa nyt vahvistuksia kuitenkin etelästä, mutta tästä varmaan pääsee läpi. Selvä. Pystyisikö Bravo tukemaan sua tuolta Mike 3 alueelta ja apumaan vihollista kylkeä? Ei kun anteeksi, kapea ja koo, pitää matalan. Bravo 15, siirry Mike 3 etelän kautta. Johnsoni, onks sä... täällä? Kilo, bravo. Joko
kakkonen. Victorkin kilo 7 ja ammun nyt Golf 7 alkaa levyty North North East 28 mäelle saakka. Tää hyystä vaikuttaa mahdollisen minuutin päästä. Täällä on vihollista, me ollaan ihan kuolleet. Alpha 1, Alpha 10. Alpha 1. There's enemiesin Juliet Wife 5 North. Ja otetaan viimeisen vaunun jonnekin Mike 3 maastoon. Kyllä, mene sinne. Juliet 5 on vielä siellä, kaikki hyökkää. Vihollisen tankki. Hammeri. Yes. Tuu parempaan tuliasemaan tähän vasemmalle. Ja onko Alfa 10 vielä hengessä? Joo. Selvä. Käske sun koko joukkueita, ne jotka on lännessä, putsaa sen hotel-alueen. Tänne näin, jättää vähän suojamiehiä sille Victor 10 ja sitten loput sinne sun luokse. Lindlock on hengissä. Vihollisen 2 taisteluvaunua Golf 7 raiskaa tällä hetkellä Bravo 10. Hyvästi vetä. Lindlock on hengissä. En kuulu äsken. Pidä se sektori, onko sinne liikkunut vielä liikettä? Tuhottu yksi. Näkynyt vielä liikettä. Nyt liikkuu taas siellä ihan vituusti porukka. Tangot. Silmät tonne lähtee. Se on kuorma-auton omi. Kakkonen se on. Offeri, alpha 10. Eli vihollisen kaksi Abramsia ja toinen tuhottu kopseet. Alpha 3, alpha 10. Ja ootteko te nyt te kuolleet? Revelin lyhyessä, mä otan sen kolmosen lyhyen, mitkä on mukana. Ja Julien mä kakkonen on myös vihollisen Abramsi. Mä kuolen Revelin. Niillä vaunuja vielä riittää. Sain. Mä oon tosi paskassa kunnossa. Kilo, tango yksi. Kilo. Victor. Kilo, tango ykkönen ei pysty liikkuu, lähetin tohon tunnustelijan tohon eteen, niin ammuttiin heti epäsuoralla. Alfa 2 lyhyessä, me ollaan kohta siellä. Tullaan tän Southin puolelta. Te asemoikaa itten, niin pystytte vaikuttamaan länteen siltä alueelta, missä nyt ootte. Onko Bravo 10 vielä hengissä? Onko meillä granaattia, mitä ampua? Granaatinheitintä. Joonas Reveli. Juliet kakkosella Abramsista hyttää tietä pitkin eteen. 50 vetää, jos on yhtään granaattia. Joonas, ootko jollossa? Joo, vielä toistaiseks. Justiinsa koita vetäytyt tässä. Mä oon kilo, tässä kanssa. Bravo. Onks tää nyt Juliet 5 mäkin? Tää tulee aika kovaa. Täällä me saa aika tarkka sieltä sille vaatulla. Voitti, kilo epäsuoraan sinne sun pohjassa. No Juliet kakkosella istuu yks kappale tähystää uraa pitkin etelä ja vissiinkin yks osalla teidän kympin kanssa kahvilla. Jees, viesti välitetty. Ok, no me ollaan nyt Mike 3. Haluatko meidät tuliasemaan vai pidetäänkö meitä piilossa mieluummin? Saisin siltä Alfalta vähän tällä tietoa, mitä se edessä tapahtuu, niin mä haluaisin, että tulee. Meillä on lähikontakti Juliet 6, Juliet 5, pohjoinen. Onks sä tulejohtaja vai Alfa 15, Alfa 15. Merkkaa jollain savulla vaikka itsesi ja siihen sidosta, missä sitä vihollista on, niin toi Brava auttaa sua. Puhu sille kuin ihminen ihminen. Vihreä Samu, niin Alfa 10 sijainti. Oikeestaan mitä Blue Force Tracker näyttää mun siellä, niin se on mä en kaikki siitä pohjoisena joku rippeitä. Mä en, ne ryhmät on ihan kuollut. Ei tästä, ei lähetä. Mulla ei niihin kontekstia. Vihollinen hyökkää pohjois. Meitä ammutaan tuota pohjoisesta tosi kovaa. Juliet 7 länteen 100. Juliet 7 länteen 100. Jos ne jotain tykkiä saa jonnekin Juliet 7, Juliet 4, niin varmaan hyvä. Mä en tiedä, missä siellä ne vihollinen tarkalleen on. Se on ollut mitkä tuossa alhaalla montussa, että me ollaan aika lailla viimeiset. On siinä joku vielä pyörii äsken. Oli siellä meidän radiooperaattori vielä hetkistä vielä. Joo. Siellä varmaan lääkintätarpeita ehkä tarvittais, mutta en tiedä kanssa, ei, ei me mennä, kun se konekiväri lamauttaa niin vitusta. Sieltä ne ryömii vielä, ne siirtyy ehkä hammeri vähän vasemmalle, sen kuorma-auton takaa varmaan näkyy sillä metsässä. Pystyykö käy kattoon tuota bunkkerin sieltä, näkyykö sieltä joku? Nyt ampuu sieltä kuorma-auton takaa minun. Lima 3, Lima 4 alueella vihollisen Abramsia. Saiko tangot ja Brava? Tango katsoi. Kilo toista, tango yksi. Lima 3, Lima 4 alueella vihollisen Abram. Tango yksi. Tulee Juliet 7, Alfa 3, 2 väliin. Heitintä. Vaikuttaa minuutin päästä.
Onko siellä paljon kyllä omia enää elossa? Lintokki, ootko kunnossa? Jonkun verran. Voitti Alfa 1, mä ammutaan tästä en yli, me ollaan täällä lyöty sillä. Siellä on monta ryhmää vihollista tulossa. Hei, tuo partio tuosta pois, ne paljastaa se meidän tarkkaampuja. Alfa 10 tiedottaa, että vihollinen tulee nyt täältä läpi. Otetaan Juliet Ysille uutta linjaa, mutta kaikki siitä pohjoiseen niin on käytössä menetetty. Täältä tulee ainakin useampi ryhmä. Selvä. Mitäs se Juliet Ysi? Jonssoni! Kuulan. Ja pitäkää Juliet Ysi. Sieltäkää niitä maaleja vaan sieltä. Nyt on siellä Juliet 7. Kuitti ollaan ykkösen vieraan. Tämä on Juliet Ysi. Tulee Abramsille. Pitäkää linjaa. Pidetään. Heading southeast. Savuun, siellä on varmaan kivasti porukka. Tangot kilo. Aatteen apua. Kakkona. Teidän pitää olla enemmän pohjoisessa siinä, että te näette tän. Toinen, lähdetään suunnata itseänsä kyllä etelään, mutta toisen pitää olla. Jää, on kyllä näin. Southwestiin 100 metriä, uusi isku. Sain. Oletko tango 2 hoitaa, niin otetaan toi. Sain. Pohjoinen auto. Uusi isku Southwest 100 metriä edellisestä. Se on tossa nelosen välissä tossa metikössä ja sammutti moottorinsa. Saitko toistaa Southwest 100 metriä edellisestä iskusta? Uusi tuli annos. Sain. Kilo bravo, edetään Mike 7, verittää nähdä se vielä se vaunu. Liikennettä verkossa. Kyllä, mutta te ette sitä kohtaa nyt missään niinku liikkeessä. Tulee kyllä vittu omalle kohdalle. Kuulostaa, että on nyt lima nelosella. Joo, ja Romeo ilmoitti juuri, että lähestyy lima nelosta nyt tällä hetkellä lima kolme suunnasta. Se oli Abra. Flintlock, jatko kuulostaa. Ehkä tarkkuuskivääri ja konekivääri. Johnsoni, teidän pohjoispuolella tulee haavoittuneita, mä tarvin apua. Kuitti, meillä ei vaan mene medikkiä ole. No ihan pandakee tarvitaan. Alfa. Annetaan heti kun tuuttaa. Täällä kymppi. Mä saatan taju, mulla menee ehkä taju kohta. Abrams lima 4 tasa, täsmälleen melkein. Lähetä Alfalla. Sinne Alfalle tiedoksi ollaan tuomassa Mike 7 itä 100. Uutta respaveen vielä, pari minuuttia ne on siellä. Offside. Vihollinen puskee Juliet 5 mäelle. Johnsoni hoitaa. Kilo, tango 1. Kilo. Jos tango 1 saa nopeen liittango, tapaa kolmoselle, niin saadaan tuottu se sieltä. Tango, en bravo. Pysty järjestämään semmoista. Kilo, bravo. Kilo, bravo. F4, F15. Kilo, bravo. No kilo! Yes, eli vihollisen vaunu havaittu lima 4. Kyllä. Liikkuu kylään. Oikein. Niin. Ne yrittää varmaan siihen nyt asemaan sitten kohta, niin ammu vähän häirintää sinne. Ohitti Oskar 1, matkalla Oskar 2. Vittu ne paikkaa vielä. Väärin, se on lima 5 länsipuolella. Sain. Nyt tulee viholliseen UAV-kohisti. Mihin? Tähän meidän, kun mä sanon. Joo, tähän meidän alueelle. Ota suoja. Ei pitäis tulla bravo päälle, 10. Mutta ei lupa. Kilo 7. Alpha 1, 2, 3, Alpha 3. Lähetä. From Alpha 3. Tiedäkö sä oot siellä sellaisen vaunun tykönä? West? Ei. Vaunu tuhoutunut. 300 meters. Enemy squad in the field box. Over.
ja oot päässyt irtaantumaan sieltä vai? Alfa ykköselle tiedoksi, meillä on vihollisen T-vaunu suoraan etelässä, älkää pelätykö siihen suuntaan. Vihollisen T-vaunu. Joo, suoraan etelään, älkää sit menkö sille puolelle mäkään. Siis Abrams. Kyllä, ne on siellä limas 7, lima 5 välissä. Ei oo reissiä. Jetu, siellä on lima 6 ja 7 alueella on vihollisen Abramsin. Alfa 3, kilo 7. Jaha, akku olen blue on blue. Joo. Alfa 10, kilo 7. Alfa. Alfa. Alfa 10, this is Alfa 3. Contact at Golf 7. Vihollisen Abrams vaikuttaa johonkin täältä. Lima vitoselta. Full squad, Golf 7. What is your position? Alpha 10, this is Alpha 3, my position is at Hotel 8. We're low on ammo, we can't advance any further, over. Copy, try to hold it. Yeah, roger. Tässä on Alpha, Golf 7, vihollisryhmä. Alpha 3, vähillä ammuksilla Hotel 8, koittaa pitää asema. Selvä. Alpha 10, Alpha 4. Tango, ootteko ammuksi tulen alta? Break. Onko Bravo 15 hektiä? On we've got a hostile Alpha tank tiedottaa. To our west. Iisti vihollinen peräänsä. Hyvä. Alpha 4, we copy last message. Not much we can do about the tankers this time. Tango copy, would you like us to just Tango evade them and move north? Ottakaa ammuksi tulee alla. Affirmative, evade north between Mike 1 and Mike 2. Move towards Juliet 9. Tällä sillä lima vitosella se pystyy ampumaan alfa 10 selkeä. Joo, nyt se huomasi, että mä ei saa Kilo, saanko käyttää viholliselta pölyttyä demoblokkia? Anna mennä. Juokse Eastiin tai South Eastiin tai Westiin. Vintti onks kunnossa. Missä Bravo 15 on? Onks te November 6? Oikee. Toivottavasti Jans on kaikki... Edetään tuli asemaan. Ja se vaunu irti. Mulla menee taju ihan vitun nopeasti. Tarvin lääkintämiestä, mulla vuotaa haavat liikaa. Lääkintämies, mulla menee taju kohta. Mulla menee ihan taju. Bravo 10 taas just suolaantua. Alpha 4, Alpha 15. Go for Alpha 4, Evan. Nyt ottaa Abrams irti lima 4. Cancel last order, do not move to Juliet 6. We get the enemy tanks targeting us, you'll just be cut down. Assume defensive positions somewhere alone. Abrams on kilo 10 etelää 50. How copy? Good copy, defensive positions, over. Bravo 15, pystyisikö liikkuu huomaamatta johonkin Oscar 9 November 9? Odotan, yritetään päästä hulldowniin tonne etumaastoon. Faunu liikkuu. Alpha 10, this is Alpha 3. We've had them fixed at Golf 7. You wanna call in direct fire, that'd be great. Bravo 15 ehkä sen paikkaan, että te otatte niinku lujaa etelään ja koitatte ampua sen vaikka Papa 3:lta tai ihan sama mistä, mutta nyt niinku lujaa sinne. Bravo 1-5 kuittaa. Nyt se tulee tohon Oscar-alueen sisälle. This Alpha 1, tee ne mitäänkin snare lima 9. I have my AT guy here, we are trying to destroy it. Nyt sekin lähti lujaa etelään. Alpha 15 copy. Korjaa siirtyy Oscar 2, Oscar 4. Alpha 15 to all Alpha elements, we got approximately one enemy squad matkalla between Juliet 5 and Juliet 6. Negatiivi, katsotaan ensin tää nykyinen tuliasema, ajetaan sitten asemaan. No kun se kaataa puita tosta lima 7 Oscar 4 välistä ja tekee itselleen jotain asemarallia siinä. Se olisi tuhottavissa tuolta Papa 3 suunnasta. Alpha 15. Go ahead. If you can, assume defensive positions along Mike 2. Enemies advancing between Juliet 5, Juliet 6 towards Juliet 9. Intercept them if you can.
We already are at Mike 2, we're about to just defense here. Are you saying we need to move north to intercept? Negative, hold your position. Enemies advancing from between Juliet 5, Juliet 6, moving south. They should be in your line of fire soon. Good copy. We're ready now. Alpha, over. Kilo. Alpha Vistos. Tilan. Juliet 9, kärki lyöty. Paljon tappioita vaunusta etelästä. Meillä on tällä hetkellä puolustus, Mike 1, Max 2 tasalla. Vihollinen puskee, Juliet 6 etelään kohti Juliet 9. Selvä. Vihollisen T-vaunu, Juliet 5, itään 100. Toista. Vihollisen taistelupanssarivaunu, Juliet 5, itään 100. Selvä. Paljon sulla on miehiä jäljellä. Tuusina. Kolmen minuutin päästä tulee uusi respawave. En pysty lupaamaan mitään järkevää toimitusta. I get you, fucker. Alpha 10, Alpha 4 engaging that squad coming down from the northwest now. Over. Joo, tarkka. Victor 3-0. Bravo 2 ilmoittaa vihollisen Abramsi disabloitu Oscar 2:lle jalkaväen toimesta. Hyvää työtä. Onko siinä miehistö edelleen sisällä? Miehistö tuhottu. Selvä. Bravo 15. Bravo 15. Missä menette? Vapa 3 East 200. Selvä. Yeah, he had a parent work. Mutta sehän on toi nelosella, face nelosella. No, he worked tight, so he didn't. No joo, sieltä idästä me tähystettiin siihen ja ne kävi tuhoa sieltä tuo ajoneuvoa. Kyllä me vielä silloin toimittiin ihan joukkoina, kun me siellä pyörittiin vaunuilla. Mutta... Noniin, tuntematon. Hänkin ottaa. Joo, no niin, Juliet 9 porukka tapettiin. Mulla on Alfa 4, Mike 2 tällä hetkellä taistelee Juliet 9. Alfa 1, kun sinko porukka kävi disaploimaan Abramsin sinne Oscar-alueelle, jos mä kuulin oikein. Joo. Kaikki kuoltua Abramsin vai? No joku niin radiossa sanoi, että disaploit ja hyvä mies tapettiin. Kun siis monta vähän kaivaa. Vihollisen kärki Juliet 9. Sitten vaan jimmytaistelu alkakoot. Sitten on sulla vihollisen viimeinen vaunu. Ei sillä mitään väliä, kun ei melkein. On siellä, siellä on toinen vaunu siellä Juliet 5 vielä. No me ei olla pelattu niin hyvin kuin ne kaiketi. Niin siis mä ajattelin, että mä tasoitan ulkikselle. Mä annoin niille 15 vaunua per vaunuporukka. No ei. Ei, me ei olla vaan pärjätty niin. Sitä voi sitten AR:stä katsella, että joo. Onko niin, että ne on ollut passiivisempia vai mikä siinä on sitten ollut. Tuskinpa. Se voi olla, että ne on vaan ollut hajautettu enemmän, että ne mitä popsahtelee nyt esiin kuin sieniä sateella. Niin tähän on jakanut kahtia niille joukot. Saatko sä hammeri ketään sitä asemasta? Nää taas ruoste sinne kylän syvyyteen vaan sitten. Siihen alkoi kertyä mitä aika paljon niitä omia siihen meidän selkeen. Bummeri, olit sä muuten Juliet 9 oli. Ammutteko sattumalta Juliet 5 mäelle? Varmasti. Joo, kiitos. Onkohan suoranen tapoittu? Mä uskon, että mä oon sinua tapettu. No siitä Juliet 9 mäeltä mulla ammuttiin. Mä ammuin siihen niin, sitten, kun siihen tuli savua. Joo, mä olin siinä niinku betonisuojan teidän puolella ja niin tota... Ai, mä sinne betonisuojalle asti kääntynyt, mä ammuin siitä enemmän sinne Juliet 6 suuntaan. Hammerilla oli se betonisuojan suunta enemmän vissiin piikki. Joo. Just puolen vittu, kun Furan oli paikkaamassa. Joo. No. Katsotaan sitten jälkeen, ketä ne tiedon. Copy. We got enemies approaching from Juliet 9 along with enemy tank. At least 2 squad worth of infantry. Copy that. If it be possible to nuke Juliet 9, that would be very nice. There's infantry there and possibly enemy tank. Trying to do that now.
kaksi vihollisen tankkia, Juliet, nyt kaksi vihollisen tankkia, Juliet. Joo. Joo, mä en tiedä, mistä kielätään puhutaan, mutta tankki oli myös liima 9:llä, yritettiin tuhota se, mutta en tiedä siellä paljon. Alpha Squad, gather up. Alpha Platoon, gather up. Alpha 15, Alpha Squad, gather up. 4, we've got lots of smoke appearing on our northwest, was that friendly, over? We need to walk this time. Is there any Alpha 1 guys? Alpha, yes, yes. Hyppäätte kyytiin, kaikki Alpha. Alpha 1 on enemy infantry. Alright, Alpha 2, we can ride. Siihen kaikki Juliet sieltä Charli kutosen väliin. Kaikki pitäis olla. Alpha 4 copies. We're gonna try and engage there now. Do you have movement on it? Where are they moving from there, Emma? They are moving towards Juliet 8 from north. I think they're more like on the field right now, not in the forest just yet. Tässä näin. Kilo tango. Okay, they're in the bushes right now. I see they're behind the rocks and. Ota mitä voit, mä otan loput ja tuun jalan. Oman muut. Mä lähden kävellä. Alright, are you guys? Alpha 4, Alpha 3. Yeah, that's good for. Alpha 4. Alright, you guys with me. We can fit you all in the truck. Orders are to get into the Lima 5 area enemies project from north. Yeah, well, we need to walk since we got no ride, so let's get moving. We are currently at the supply recruit point. Is Alpha 3 walking? Yes. Okay, right. Let's go. Let's go. Be advised, myself and first being reinserted with Alpha 10 on foot. What's the current position? Reveli! Lähetä! Tässä kilo 7, mutta Charlie 6, Juliet 9, välille epäsuoraan. Vaikuttaa maalissa minuutin päästä. Puskekaa ne enemmänkin liman 7 alueella sillä porukalla. Mä menen ottaa tänne. Me otetaan tällä porukalla toi pohjan. Okay, Alpha 3, Alpha 4. Order charge to move to Oscar area 10 push and retake Lima 7. I repeat, move north to Oscar area 10, kilo. Take Lima 7. Bravo, yksi. Siis. Kilo 15 ottaa kiloon tehtävät, ilmeisesti kilo on kaatunut, lähetä. Mitä autetta vaunu tekee? Vaunu on tällä hetkellä Papa 3 East 100. Pidä asema, se vihollinen tulee nyt sitä tieuraa pitkin kahdella Abramsilla. Eli siellä on siltä Charlie 6 etelään. Tulee se vihollisen pusku, niin pidetään asemia ja katsotaan, jos ne näyttäytyy ja paskotte ne ja otatte sitten irti. Asia vitu loistava. Vaunu on täydessä terässä, mutta meillä on vain yksi vaunu. Alpha 4, Alpha 1. Kuitti, yritetään nyt estää se vihollisen läpi, mutta sitten kylästä. Alpha, kiloa. Hello, Alpha 1, Alpha 3, we've cleared up to lähetin teille vahvistuksia November 6, ottakaa se Mike 7 alue haltuun ja valmistautukaa tuhoa se vihollinen, mikä pyrkii sinne yläpihlajan kyleestä päin sieltä idästä. Saitko? Alpha sai. Kilo, Tango 1. Tango 1, raportti. Take break, Alpha 1, 5, kilo 7. Puhuinko sanoa? Alfa 15, kilo 7. Reveli lyhyessä, saitko viimeisen käskyn pitkässä radiossa Alfalla? En, mutta sua huudetaan pitkässä. Kiloverkossa. Alfa 15, kilo 7. Lähetä Alfa 15. Where, what objective are you guys going to? Ja sulla on tuossa Mike 1, sillä toi oma ryhmä, niin älä vaan irtauta sitä sinne Mike 7. Niillä on hyvät asemat siinä, mä tuen heitä parhaillaan epäsuoralla tulella. Käske sinne, että jos näkevät maaleja, niin suoraan vaan ilmoitus tänne. Joko kiloverkkoon tai tulenkäyttöverkkoon. Toista oman ryhmän sijainti. Tässä on Alfa 1, Mike 1. Otetaan, mä otin kopin. Alfa 1 ja Alfa 2. Alright guys, we will be moving to Lima 7. Kolmannen ja nelonen ottaa kopin vestistä. So, Lima 7. 15 johdolla mennään vestiin ja 10 johtaa pohjoiseen Alfa. Kuitte tälle Alfa. Yeah, the rest of the friendly platoon will be on the hills to our right side. Sitten seuraavana oli Tango 1, raportteja. Yep. Alpha 10, this is Alpha 3. Full enemy squad on Juliet 9. Pillbox. Over.
Tango 1, kilo 15, raportti. Let's take these rocks all the way to the wheel, so we don't have to cross the field. Tango 2 asemassa Mike 7 päällä, tähystä Juliet 9 West. 9, copy. Do you have any AT? Kuitti, hyvä, pitäkää asemassa. Hey, yeah, this is Alpha 1, enemy well, was at Juliet 8. Kilo 15 kaikille joukkoille. Nyt kuulostaisi niinku, että meillä on hyvät asemat siihen, että jos se vihollinen nyt ajaa sinne Lima- ja Oscar-alueelle, niin meillä on semmonen L-muotoinen tulialue, jossa pystytään tuhoamaan se vihollinen kaikille puolille. Nyt saa niinku hyviä asemia sinne, missä olette. Wait your reinforcements. Is there an alternate frequency on your kompanjalle tiedoks, että Bravon jalka-elementit, eli noin vajaa ryhmä. I mean, the rest of Alpha is forming up on Mike 1, Mike 2, and we'll be taking Link 7, and hopefully the end will be between us. Mike 2 metsästä. Meillä on tällä hetkellä oma ryhmä kovassa kontaktissa Mike 1. Otetaanko irti nyt saman tien sit? Kilo lähetä. Ota se, mitä tuli respasta, niin sinne Mike 2. Golf 7 South West. Tuette sieltä flankista. Ja ystettä North West. Ei meillä ollut. Meillä oli vaan kaksi. Ja hotella-alue on tyhjinen ja niin pois. Onko se koko ryhmä siellä melkein kengissä? Kuva sieltä, kun kuulostaa aika paskana tilanteelta sillä. On koko ryhmä on tällä hetkellä pystyssä. Meillä on meidän oma Marksman-partio on tuolla Mike 2. Siinä Juliet, Viis ja yläpihlajan välillä nähty puskemassa, voisitte ottaa silmiä niihin sieltä westistä, juuri sieltä asennista, missä oot. Eli paikallistakaa pihalleen, niin välittäkää se. Nothing we can do, we need to take Link 7 before the enemy takes, they're coming from north. We need to take Link 7 before the enemy takes, they're coming from. Jatkakaa siitä vaan, missä oot. So last known enemy position is at Link 5. A bit last known enemy position is at Link 5. Totani omat vuodostaadetkin tonne totani Maikki-alueelle jonkinasteisen puolustukseen ja sitten totani tuolla tonne varsinaiseen kylään pureutuu noi jalkautuneet vaunumiehet. Näinkö oli? Tämä on minun tämänhetkinen käsitykseni kyllä. Alpha 2 is supporting you also, keep pushing with 10. Bravo, sai. Jos joku on tekemässä muuta kuin mitä äsken sanottiin, saa raportoida. Sitä shooting at Julian 9 vielä. Ivo, bravo. Mitäs ne tangot? Onko niillä ohjuksia? Onko ne käytössä? Up the hill. Still at least so many missions left at Julian 9. Tango 1, tango 1 just haki omaa TGM tuolta keskeltä vihollista, niin heti kun päästään tämän sillä miehellä, niin meillä on. Oliko se Mika komento, että sai tiketit näkyviin paljon jäljellä? En mä muista, oliko. Siellä se on vikissä. Joo, tango hotella. Reveli. Hey, Alpha 3 or Alpha 4. Saavutaan Lila 7 kolme. Hotelli lähetä. In case you are. Äsken puhuneelle tangolle. Hotelli pystyy toimittamaan teille uusia ammuksia sinne, jos on Alpha tarve. Alpha 3 to Alpha 10, we are gonna try. Tällä hetkellä ei tarvetta vielä. This is Alpha 10, say again. This is Alpha 3, we're gonna try hit Juliet 9 from the north. Over. Hey, this is Alpha 1, do not shoot at the bunkers, do not shoot at the bunkers, top of the hill. Hey, there's a frickin' there's enemies in the southwest, right, there's friendlies in Mike 1, Mike 2. Alright, well, you know what to do, guys, spread out. Also, there's friendlies pushing to Juliet 9, so... I don't think there's friendlies and enemies mixed. Alpha 1, 0, well, if we get an engine kill, that's good as Juliet 9, if you have to be treated. Tango, go slide. Yeah. You might only get some way to rush the north of Abrams, ja se laitettiin paskaksi miehistä yhdessä. Kuitti, eli vihollisella on yksi Abrams jäljellä. Eli tämä oli niitä aiemmin tuhottuja north. Yeah, I think it's disabled. Se on nyt lopullisesti paska. Okay guys, let's take Lima 7, 10, defend okay, north. Okei, vihollisella edelleen kaksi operatiivista vaunua. Viimeisen tietokylänä. Shit, he's down, the guy's down. Johnson. Smoke out. Ei mitään. Smoke out. Miten mä oon menin Reevelin juttu kokonaan ohittaa? Onks sä hengissä? Tango tiedostelee myös, onko vihollisen vaunuista viimeisin havainto mikään. Reeveli. Paskaa. Joonas. Joo. Tango 2, Tango 1. Noin. Tango 2.
Alpha 4. Tango ykköslääni havainto northwest kaukana. Ei sen tarkempaa. Alpha 4. This is Alpha 10. Alpha. Bravo. Alpha. Bravo. Yko. Mitä täällä? Tango, kilo. Reveli ja responsaani. Olkaa se. Mä odotan Reveli, mä pois Steffi Grimm. Ah, bravo. Kauhe, D-bossit käynnissä. Tango 2. No niin. Tarkennusvihollisen okay. Abrams everyone. On Juliet 9, okay. South, South West. Alpha Platoon, listen up. Bunkkeri, siitä South Westin hiekkatie käytännössä siihen. To your south. We will in kilo, kymppi, back in this match. So, mod up, truck. Tervetuloa. Will we be driven to November 6th? Palai November 6th menee nyt kyyditys. Vai, aloitko lyhyen rundownin lyhyessä? So, Alpha 2 mount up, Alpha 2 mount up to the truck to our south. Viimeinen vaudo on Papa 3 Eastiin 100. Odotellaan, että tulista Abramsia vähän paremmin näkyville, että lähdetään tuomaan silloin vasta. Tuntsa Joonas. So, Alpha 2 mount up tulee sit sinne. Troska, ota sinko, me lähdetään pitää ottaa nyrkkiä kohta. Antakas. Niin, Reeveli, moi. Onko Bravo 15 hengissä? Kyllä. Kyllä. Juliet 9 pistet länteen. Vittu. Hey, this is Alpha 1, we are at yellow all line. Guys, mount up. The near battle Juliet 9, we are attacking oh, now. Mount up, mount up. So I don't have to ready, I'm dead. Alpha 2, mount up. Copy that, Alpha 1. Enemy tank here. Enemy tank, Juliet 9, copy. Liikkumiskykyinen, hyvä vaikutus, suuri tango. Juliet 9, vihollisvaunu. Alpha 2, mount up, mount up. Joonas. Tango näköjään hyvä vaikutus, mutta tankki irtaantui, ei vaikutusta ilmeisesti. Alpha 2, mount up. This truck is leaving shortly. Yep. Noni, Armeka ja Troska, mekin lähdetään tästä right. Reveli lyhyessä, respat tuodaan November 6 merkille. Niin, tää niin, että otetaan mukaan. November 6, vittu missä. Alfa, tilanne robotti kilolla. Vaikka alueesta Southeastin. Alfan rippeet puskee Juliet 9, yksi ryhmä Hotel 5, ammukset 0. Respat tulossa November 6. Kyllä. Ja UAV havainto on, että vihollisen etulinja on Juliet 5 bunkerilla. Siellä on vahva ryhmä. Juliet 9 näyttää tyhjältä. Kuvitti. Alright guys, listen up, ladies. Mä olen nyt tuon sijoitun ottaa tuon Alfa 3 tuota nyt irti, kun sinne ei saada niille ammuksia. Juliet 9 seems to be clear. Ready. Me voidaan koittaa tehdä sinne joku russi. Odota hetki. Kuvitti. Dismount. Dismount. This is Alpha 9, we have taken Juliet 9, enemies at Juliet 5. Alpha 3, this is Alpha 10. Yeah, send over. We try to get some ammo to you. Stand by. Yeah, we're under heavy fire from Alpha 3 too. Along that road from Juliet 4 to Juliet 5 is two enemy squad. Victor, Tango 1. Try to say, stay alive, try to get some ammo. Oliko se meidän ATK, vaikuttu myös valtio? Osuma ilmeisesti savutti, irtaantui, jatkoi tulitustoimintaa ja liikkui. Todennäköisesti ei mitään vaikutusta. Tuon tämän torreen vielä lyhyessä. Juu. Mikä meidän tavoite? Hyökätään Juliet 5:llä vai ei? Mä tiiin, mä pitäis ottaa toi Juliet 9 ensin. Alfa, Tango 1. Alfa. Sieltä tuli Joonaksen tieto, että siellä on we are at November 6. ATGM, onko tää vielä käytössä? Me ei ole tuhoutu. November 6. Friendlies are currently advancing to take hold of Juliet 9. Mä kysyn. Bravo. Kilo. Joonas. Bravo. Friendlies currently advancing. Mitä? Joku kyseli jostain lähiöstä ATGM:n varassa. Selvä. Joo, se oli Papa kolmasella, niin uita itses tonne Oskar-alueen lännepuolelle, että saa vastuun suojassa ja valmistaudu vaikuttaa Juliet 9 alueelle lännepuolelle. Vihollisen vaunu, Mike 1, Norra. Tango kyseli sitä. Yeah, let's do it. Mä oon just
tuli respasta. Vihollisen vaunukulma tuhottu äsken singolla Juliet 9. Onko kornetti, niin sen kornetin vieressä. Negatiivi tällä yksi vaunu pakittaa ainakin sinne aukelle. Selvä. Tango auto. Se oli siinä Mike 1, kun se löytää siitä bunkkerin vierestä. Mike 1, eteläbunkkeri. Ehjä, staattinen ATG. Mä tykkään tuossa rauhturvaa ujelmassa. Bravo 15, puske Mike 3:lle, Mike 3:lle, valmistanut tukemaan Juliet 5 ja siitä pohjoiseen. Vihollisen tapras siitä tornipaskana irtautuu. Valmistanut lamauttaa jalkaväkeen Juliet 5:lle, saiko Bravo 15? Alpha 1, this is Alpha 10. So Arend, where is the rest of your squad? Alpha. Alpha hotel. We are Juliet 9, we are engaging Juliet, enemies at Juliet 5, they are in the bunker, and there's an enemy Abrams moving somewhere in the field. We have a bomb Juliet 6 metal. Can you take Juliet 5 or are you holding Juliet 9? They are pretty strong positions right now there. Copy that. Bravo 15, saitko tehtävät. Mike 3 menossa. Hyvä, ja vihollisen vaunu on tornipaskana Juliet 6, että kattoo sinne Mike 3 suuntaan, mutta ei sillä riitä koro. That's Harbor 2 lead. Hi guys. Luultavasti korjaavat sitä tällä hetkellä. Hotel 10, Bravo 2. Hey, where are you guys right now? You guys are ahead of me. Hotel 10. Missä on lähimahdollisuussahan lääkintämiestä yläpihlajassa? Hotellilla ei itsessään ole mitään lääkintää, joudut nyt kysymään Alfalta tätä asiaa. Break, break, Bravo! Se on Juliet 7 ja torni toimii taas. Joku hotellikin huusinut Alfaa on valmis. Kyllä, eli tosiaan... Major Arendt, so if you know where your squad is, regroup them. Okay, we got one. Yeah, we're getting fire. Yes, onko tarkka sijainti mikä? No, hotel 5. Yeah, copy, there's one. Ajatte siihen sillä tavalla. So if you know where your squad is, regroup with them. Tää alkaa olla taputeltu. Alpha 3, this is Alpha 10. Bravo, 15, vihollisen vaunu kyttää teidän suuntaan Juliet 7. Tämä on supply is coming now. Kuitti, ollaan tulossa Mike 3, mitä haluatte tehdä? Valmistaudu tuhoa se. Poista hyökkäjää, yritetään tuhoa. Nyt se ainakin ampuu JV:tä tonne länteen, eli nyt on niinku mahdollisuus. Joo, se vihollisen vaan huomio on nyt kiinnittynyt JV:hen, ampuu tangoa muun muassa. Joo, nyt skannaa taas piistä. Copy. We got a tank at Juliet 6. Vihollisen vaunu Juliet 7 Southwest 100. Nyt ampuu taas länteen. Menkää hoitaa se pojes. Bravo 15. Niiltä on vissiin komentaja siitä paskana. Right. Yeah, copy that. Someone is moving. Well, someone is already there. Copy that. I mean, we should be able to hear, but that should be at my three. How far is that from you guys? Alpha 4, this is Alpha 10. Alpha let tieto. 30 seconds. Alpha 4, this is Alpha 10. Kilo Bravo, vaikutetaan vihollisen vaunuun. Kilo, näin. Hyvä osuma. Alpha 3, vihollisen vaunu pakittaa. Alpha 10. Yli. Se on Reveli kolmosen kanssa. Ne hotelli mitään yhdessä on. This Alpha 1, the enemy from this retreating north. Alpha, tilanne. Alpha ottaa Juliet 5 haltuun. Ja Bravo, kilo 7, pysähty noin 100 metriä suoraan pohjoiseen edellisestä asemasta. Etamotti ohjuksella, Bravo takaisin, Bravo takaisin. Mitä te Reveli? Tango 2 ottaa kornetti menee tehty. Reveli lyhdessä, mä oon Alpha 3 kanssa, Mike 2. Ja Tango tiedottaa kaikki kornetti. Abrams vetäytyy lujaa, kun jossain Juliet 4 lähtöllä. Täällä mä oon 3 kanssa, tultiin respästänyt. Kilo Bravo lisäohjeita.
Mä luulen, että ne oli täällä Hotel Vitas. Bravo. Lima kakkoselle asema. Lima kakkoasema kuitti. Mikä se nelosen tilanne? Nelosen vahvuus, ryhmä, minus, lähtemäjä, sijainti. Pahtaako vihollisen vaunu jostain aukossa? Jossain Juliet Vitasella ammuta. Joo, Juliet Vitasella on omia. Puskakaa sinne Juliet Vitasen. Sain, puskakaa Juliet Vitas. Kakkonen lyhyessä. Tässä on Alfa kakkonen justiinsa Juliet Vitasella. Äsken otettiin vissiin tykistä morkuloa. Yes, friendly summon with Juliet 5. We need to push with them, so we take Juliet 5 to Juliet 6 line. En oo nähnyt. Joku ryhmä tässä on. No se on ykkönen, se on ykkönen. Alfa then. We have Boomery on Juliet 7. He's hunting the enemy approach. Copy that. Keep pushing to Juliet 7 with your squad. Friendlies are currently at Juliet 5. Johnson, puskakaa Juliet 4. That's fine. Puskataan heti, kun me saadaan tää Juliet 5 vihollinen täältä asemista ulos. Onko Alfalla havaitoja Abrams? Head is up one, whoever is shooting Juliet 7. No linnoittautunut puskureihin. Räjäytetään se taivaan tuuliin. Negatiivisen pahto siitä lujaa länteen, se on vähintäänkin Juliet 5. Jos te räjäytätte siellä jotain bunkkereita, niin huuda sille ykköselle niin ennen sitä. Mitä Alfa tekee? Puskee Juliet 5, sen jälkeen Juliet 4 ja peittyy. Selvä, vihollinen on irtautunut Juliet 4 pohjoispuolelle, vaikuttaa sinne meidän vikoilla epäsuorilla justiin. No, me ollaan visuaalinen vihollisen Abramsi Juliet 4 pohjoiseen 100, nyt kulkee etelä. Vihollisen Abramsi kuulua 31 irtaantuu east. We can wait for him, we need to push up. We got friendlies taking control of Juliet 5. There's other people who are already kind of ahead of us. Kot, yep. Sitten voisitte lähteä hakemaan sitä tuolta hotel-alueen kautta. Enemy seems to be retreating. Last known enemy position Juliet 4. Kuitti, ollaan tällä hetkellä lima kakke äskettynä. Haluatko, että lähdetään hotelliin? Missä se on? Mun on tää. Joo, menkää lännen kautta hotelliin. Olette vähän maaston suojassa ja sitten tuli asema toimintaan Juliet 4 suhteen. Can you push to Juliet 7? Kuitti, eli edetään todennäköisesti sitten lima 4 ja lima 3 golf 7 yes, sitä kautta. Kaana mennä meitä sitten aika loppuun kohta, mutta pitää, ei oo mitään. Juliet 7. Is there Alpha 3? Jos te haluatte vielä hoitaa sen, niin nyt on tää Alpha 1, Juliet Alpha 3, back up. That's affirmative, Alpha 15 with Alpha 4. Okay, keep going. Romeo, kilo 15. Alpha 10, can I request medic? Onko sillä teidän uralla näkynyt minkäännäköistä liikettä? Te olette nyt se parhaat silmät siihen, että onko tuolla meidän omalla T90 mahdollisuus edetä sitä länsilaitaa pitkin mitään vapaasti. Ollaan vahattu Golf 6, Golf 3 uraa. Ei mitään on näkynyt. Ollaan otettu silmät kyllä pois sieltä ja suunnattu enemmän itäänpäin, mutta ei siellä mitään liikettä ollut. Kuitti, saiko tämän Bravo 5? Yeah, so let's move to Juliet 7 and Alpha take retroop your squad there. Yep. Alpha 1. Do you have medic? Scotsi, Armikai, saitko ton Romeo äskeisen rokot? I am, maybe I see. Negatiivi toista. If you have medic, eli Romeo on sahannut sitä Golf 3, Golf 6 väliä siellä länsimetsässä ja todennut sen, että siellä ei ole vihollista. Blue Force Trackerissa näkyy se Romeo siellä Golf 4 eteläpuolella, että sen metiikan pitäisi olla selvä teidän etenemistä Alpha varten. Alpha 15, Alpha 4, enemy tank, front, just a Juliet 7, past it ever. Jää sen, niin mä menin pelkkäliinaan, mutta hyvin piti pokka loppuun asti. And we won the